Hyvää iltaa. Tervetuloa Papujapallon parhaaksi yleisöluennolle. Tämän järjestää tutkimushanke Leg for Life, jossa on mukana Helsingin yliopisto, THL ja LUKE. Palkokasvit osana Suomen ruokaturvaa on tämä alateema. Tämä on tämän luentosarjan 7. luento. Aikaisempia on pidetty parina aikaisempana syksynä. Ja teemaa, jotka ovat sivuneet ruokaturvaa, härkäpavun herneen merkitystä palkokasvia laveamminkin, niiden ravitsemuksellista maaperään, ilmasto ynnä muita vaikutuksia kaikissa aikaisemmissakin eri näkökulmista. Tänä iltana tosiaan keskitytään ruokaturvaan. Tervetuloa. Minun nimeni on Perttu Pyykkönen, toimin MTK:ssa järjestötoiminnan johtajana ja minulla on ilo toimia tämän illan puheenjohtajana. Niin kuin me tiedetään, niin valkuaistuotannon omavaraisuus on yksi niitä meidän isoja haasteita, ja silloin tarkoitetaan nimenomaan sitä täydennysvalkuaista, jota tarvitaan kotieläintuotantoon. Monesta muusta syystäkin tällä hetkellä tutkimusteema ja aihe on erittäin ajankohtainen. Venäjä on hyökännyt Ukrainaan. Maailman energia, ruokamarkkinat Euroopassa ovat melkoisessa mullistuksessa. Valkuaiskasveja ei välttämättä saada, tai mikä on meidän yksi keskeisiä valkuaislähteitä kotieläintuotannossa, rypsiä, rapsia, ei tule maahan samalla tavalla kuin aikaisemmin. Ja hinnat ovat kohonneet. Energiakriisin myötä lannoitteiden hinta on kohonnut rajusti. Tarkoittaa sitä, että kiinnostus valkokasveja typensitojina kohtaan on merkittävästi kasvanut. Ja se kiinnostaa myös suomalaisia maanviljelijöitä ja maatalousyrittäjiä. Sen merkitys viljelykierrolle, maaperän laatuun on kaikki erinomaisen tärkeitä asioita. Ja sitten myös se markkinanäkökulma sieltä. Kun tätä taustaa vasten ajattelee, niin on erinomaisen tärkeää, että tätä asiaa tutkitaan. Tarvitaan varmaan vielä lisää tutkimusta. Uskon, että tuossa keskustelussa palataan siihen vielä moneen otteeseen. Tänä iltana meillä on 4 alustusta. Ensimmäisenä valkuaisviljelystä ja ruokaturvasta puhuu professori Timo Sippiläinen. Sen jälkeen yliopiston lehtori Anni Halmemies Bosse-Fio valkuaiskasveista, palkokasveista märehtiöiden ruokinnassa. Ja kolmantena sitten tutkija Kirsi Korhonen LUKEsta tarkastelee, miltä pavut näyttävät siellä kasviproteiinien ja kuluttajien kulutuksen ja tuotannon näkökulmasta. Mutta niin kuin totesin, niin tässä nämä teemat sivuavat toisiaan eri näkökulmista ja tekee tästä aiheesta erittäin tärkeä. Toivon aktiivista osallistumista myös teiltä sieltä ruutuden takaa. Meillä olikin 100 osallistujaa ymmärtääkseni tänä iltana. Alusta, jota käytetään, on toi presemo.helsinki.fi ja sieltä kautta Papujapallon parhaaksi. Keskustelu käydään siellä, laittakaa kysymyksiä, kommentteja, seuraamme niitä sitten tuossa keskustelun aikana. Ja myös Twitterissä voi käydä, mutta ne kysymykset, jotka poimitaan tähän tarkasteluun keskustelun yhteydessä, niin löytyvät sitten tuolta presemosta. Tuossa on muutama tekninen ohjeistus sitten siihen, että jos äänet eivät kuulu, niin muutama tekninen ohje, tarkistakaa mykistykset ja kaiuttimien päällä olo ja tarvittaessa soittakaa tuohon WhatsApp-puhelimeen sitten. Näillä sanoilla tervetuloa mukaan ja ensimmäinen alustus, professori Timo Sippiläinen, ole hyvä. Joo, kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolestani. Se meni jo seuraavaan.
Eli tosiaan olen maatalousekonomian professorina tässä taloustieteen osastolla, Helsingin yliopistolla, ja mukana myös vähän tässä Leg for Life-hankkeessa. Ja mitä ajattelin tässä tänään puhua, liittyy ensin ruokaturvaan ja huoltovarmuuteen, jäten käsitteisiin ja vähän omavaraisuuteenkin, joten miten näitä tarkoitetaan. Ja toisena palkokasveja keinona parantaa ruokaturvaa, muutamia asioita siihen liittyen. Ja myös kun käydään keskustelua siitä, että mikä näiden palkokasvien rooli on, niin vähän sitä avata myös tämän viljelylaajuuden osalta ja mitä siinä on tapahtunut viime vuosina tai viime vuosikymmenenä. Ja okei, tämä seuraava otsikko jo kertoo sitten sitä, että miksi palkoviljelyllä on pieni, eli se voisi kenties olla suurempikin. Mutta jos aloitetaan tuosta ruokaturva-huoltovarmuusasiasta, niin mitä ruokaturvaa tarkoitetaan, niin kyse on ihmisten fyysisten, sosiaalisten, taloudellisten tai kuinka hyvät mahdollisuudet on hankkia riittävästi ruokaa ensinnäkin, joka on turvallista ja joka on ravitsevaa ja joka vastaa myös kuluttajien mieltymyksiä ja toista mahdollistaa aktiivisen ja terveellisen elämän. Ja tämä on ihan poimittunut tämän YK:n komitean World Food Security -ohjelmasta. Eli jos se avataan vähän yksinkertaisemmin, okei, ihmisillä on varaa ruokaan, sitä on saatavilla, se on ravitsevaa ja se on turvallista. No, tämä on aika niin kuluttajanäkökulma, mutta tähän liittyy myös se, mitä resursseja käytetään näiden tuotteiden tuottamiseen ja toisaalta miten joustavaa miten hyvä sietokyky tällä tuotantosysteemillä on shokkeja vastaan. Ja jos mietitään tätä Suomen kannalta, miten ruokaturva on toteutunut, niin nythän suomalaiset käyttää ruokaan ehkä noin 12% kulutusmenoista, joka on kuitenkin keskimäärin aika pieni osuus. Ja nythän se osuus tietysti hieman muuttuu. Prosentit, mitä on arvioitu kuluttajahintojen nousevan ruoan osalta, on 10% luokassa vuositasolla. Mutta okei, sekin on vielä aika pieni muutos verrattuna siihen, mitä esimerkiksi energian suhteen on tapahtunut. Et siinä suhteessa vaikka kulutusmenojen osuus ruokaan ehkä saattaa jopa pienentyä, mutta kuitenkin tietysti se vaikuttaa sikäli, että muiden menojen osuus myös kasvaa ja voi aiheuttaa sitten ongelmia sen rahan riittävyyden suhteen. Tietysti 12% on myös vain keskiarvo ja luvut sitten riippuen sitä, mikä tulotaso on, niin osuus ruoansuus saattaa olla huomattavasti suurempi. Jos katsotaan sitten ihan näiden tämmöisen Global Food Security-indeksin suhteen, niin ruokaturva on toteutunut Suomessa siinäkin myös hyvin. Sija on vaan 2020 oli jopa ensimmäinen ja 2021 neljäs. Ja tuossa ehkä näkyy just se, että 2021 oli huono satovuosi ja sen mukaisesti niin kuin myös näkyy näissä tiedossa tai tuloksissa. Ja itse asiassa 2021 Irlanti oli korkeammalla ensimmäisellä siellä, mutta esimerkiksi Iso-Britannia oli kolmantena. Ja aika paljon kirjoitetaan siitä, että mikä se tilanne siellä nyt ruoan hintojen ja muiden hintojen nousun suhteen on. Sitten toinen kysymys huoltovarmuudesta tarkoittaa sitten varautumista, tai ei tietysti, vaan tarkoittaa varautumista mahdollisiin kriiseihin ja häiriötilanteisiin. Ja miten pystytään turvaamaan jatkuvuus ja elintärkeiden toimintojen osalta, jotta yhteiskunta toimii ja ihmiset voi elää turvallisesti. Ja tältäkin osin niin kun Suomessa on ollut aika hyvä tilanne. Siitä on huolehdittu, että meillä on kohtalaisen hyvät varastot joka tapauksessa tai suhteessa ainakin moneen muuhun EU-maahan esimerkiksi. Mutta toisaalta kuitenkin riippuvuus tuontipanoksista on suuri. Ja tietysti tähän lisätään vielä omavaraisuus. Meillä on suhteellisen korkea omavaraisuus kaiken kaikkiaan maataloustuotteissa. Mutta siellä on sama ongelma se, että iso merkitys on niillä tuontipanoksilla, joka se tuotetaan.
No sitten palkokasvit keinona parantaa ruokaturvaa, niin nythän usein ehkä puhutaan pelkästään palkoviljoista, eli näin herneistä ja härkäpavusta, mutta tietysti palkokasveihin kuuluu myös apilat, joiden viljelys on kuitenkin melko iso, koska ne osa nurmista on seosnurmia, joissa apila on myös osana. Ja etu tietysti on näissä kasveissa se, että ne pystyy sitomaan ilmasta typpeä, ja sitä kautta typpilannoituksen tarve on viljelyssä vähäinen tai ainakin pienempi kuin muilla kasveilla. Ja itse asiassa typpimäärät, mitä kasvit pystyy sitomaan esimerkiksi apilan osalta on tosi isoja. Ja osa siitä typestä on myös seuraava viljelykasvin käytössä, joka sitten pystyy hyödyntämään sen jäännöstypen. Ja se taas pientää myös sen typpilannoituksen tarvetta. Ja tietysti iso osa siitä hyödystä on se, että itse nämä kasvit pystyy hyödyntämään sen typen, mikä juurinystyrät sitoo niin siinä kasvuvuotena. Mutta molemmat edut on niin kuin olemassa. Ja tietysti näin aikoina, niin kuin tuossa puheenjohtaja viittasikin, niin se, että voidaan sitä vuostolantetyyppejä jollakin korvata, niin on eduksi ja koska hinta on tosi korkea. Valkoviljat sisältää runsaasti valkuaista. Esimerkiksi herneessä on 22% valkuaista ja härkäpavuksessa ehkä noin 33. No, soijaa Suomessa ei ole viljety, siinä olisi vielä enemmän valkuaista, jopa 40% luokkaa. Ja näitä palkoviljoja voidaan ainakin osittain käyttää soijan korvaamiseen yksi maaston täydennysvalkuaisrehuna. Ja sitä kautta ikään kuin sitä täydennysvalkuaisen omavaraisuutta kasvattaa. Tietysti myös palkoviljelyjalosteilla pystytään korvaamaan liharuokavaliossa, jolla voi tietysti olla taas osaltaan terveysvaikutuksia. Ja tietenkin pelkästään nämä prosentit, mitä valkuaista kasveissa on, niin ei tietysti kerro sitä, että kuinka hyvä se on rehuna tai ruokana. Että se on erilaisia aminohappokoostumuksia. Ja tavallaan mikään näistä, mitä meillä pystytään viljelemään, ei ole koostumukseltaan yhtä hyvää kuin soija, sen sisältämä valkuaine. Ja tosiaan palkokasveista ennen käystä puhutaan paljon, mutta mikä niiden viljelyn laajuus sitten kaikkiaan on? No itse asiassa tuo taulukko kertoo vain palkoviljoista. Mutta tietysti täytyy ottaa huomioon, että oikeastaan suurimmat pinta-alat on apilapitoisella nurmilla, jota käytetään sitten nautojen rehuna. Mutta katsotaan sitten pelkästään tätä palkoviljoja ja katsotaan, mitä se osuus on kaikista viljelyalasta, niin tässä on viimeisen 10 vuoden viljelyalat. Ja kaikkia viljelyillä on käytössä noin 2 miljoonaa hehtaaria, vaikka taas sitten kaikkina vuosina. Ja viljellä siitä on reilu puolet, eli reilu 1 miljoona hehtaaria. Ja herneellä siellä on ollut 2013 4200 hehtaaria ja härkäpavulla vähän enemmän, reilu 7000 hehtaaria. Eli viljelyalasta kaikkiaan reilu 0,5% ja viljelyalasta prosentin verran. Ja jos mennään tänne loppuun, niin prosentti toki kasvaa. Ja nähdään muutokset tuossa. Viimeisinä vuosina herneen osuus on kasvanut herneen viljelyalat on kasvanut tosi paljon, eli nimenomaan rehuherneen viljely on kasvanut huomattavasti. Ja toisaalta härkäpapualat olivat suuremmillaan tuossa 2017-2018, ja sen jälkeen on laskenut tuonne 10 000. Mutta kuitenkin ala on kaikkiaan nyt noin 45 000 hehtaaria tänä vuonna. Ja tosiaan tuosta herneestä ehkä 5000 hehtaaria on ollut ruokahernettä kuitenkin vain. Ja tässä on viitattu jo
useamman kerrankin tähän täydennysvalkuaiseen ja ehkä menee sekaisin siinä, että mikä on, mitkä on kaikki valkuaislähteet kaiken kaikkiaan ja mitä kukin kasvi tuottaa ja toisaalta mikä se osuus sitten on näissä varsinaisissa valkuaiskasveissa. Tässä on nyt kaksi valkuaiskasvia, varsinaisesti härkäpapu ja herne. Ja taulukko tai kuvio osoittaa sitä, että minkälaisen proteiinisadon, okei, valkuaissadon kiloa per hehtaari kukin kasvi tuottaa. Niin itse asiassa suuri, no, nyt on tosiaan Kaukovirta Norjan 2015 julkaisusta tieto, joka perustuu tietysti sitä aikaisempaan satoaineistoon, muistaakseni sitten 2010 molemmin puolin tietoihin. Ja itse asiassa se proteiinisato olisi sen taulukon mukaan niin suuri itse asiassa häyrehulla ja lähes yhtä suuri härkäpavulla, herneen on suhteellisesti pienempi. Mutta toisaalta sitten taas viljoillakin, kauralla, ohralla, vehnällä, ero tuohon, esimerkiksi herneeseen on semmoisen 100 kilon luokkaa. Eli jos niistä tulee 400 kiloa, niin herneestä on 500 kiloa. Eli niillekin on iso merkitys itse asiassa sen valkuaisen lähteen. Toki tietysti nämä valkuaiset ei ole niin kuin samanlaisia aminokoostumukseltaan. Ja mikä sitä myös selittää on tietysti se, että nimenomaan rypsin hehtaarisadot on alhaisia. Ja vaikka herneessä härkäpavussa valkuaistus on korkea, niin kuitenkin ne hehtaarisadot jää vähän alhaisemmiksi kuin viljoilla, tai selvästi alhaisemmiksi kuin viljoilla keskimäärin, ja se osaltaan tasaa sitten sitä eroa. Vaikka osuus valkuaista on isompi, niin jos satomäärä hehtaaria kohti on pienempi, niin kokonaisvalkuaissato ei kuitenkaan ole niin paljon merkittävästi suurempi. Ja edelleen, jos katsoa, miksi se viljelyala on sitten niin pieni, tai näyttäisi, että voisi olla suurempikin. Ja vaikka se on nyt kasvanut merkittävästi viimeisenä vuosina, niin silti siinä on vielä kasvuvara. Niin varmaan yksi keskeinen tekijä on viljelyvarmuus. Erityisesti palkoviljelyn satovaihtelut on olleet varsin suuria. Ja ehkä osittain tämän herneen osuuden kasvua ja viljelylauden kasvua selittää se, että on tullut uusia lajikkeita, eli jalossa on edistynyt ja saadaan varmemmin satoa ja saadaan suurempia satoja. Millä voisi viljelyvarmuutta ehkä saada parannettua, niin ainakin rehun tuotannossa voisi käyttää seoskasvustoja myöskin. Ja itse asiassa minun tuossa seuraavana itse asiassa kuva tuosta suhteesta kannattavuudesta, mutta sekin on niin kuin merkittävä tekijä, että mihin se kannattavuus asettuu viljelyn näkökulmasta. Onko se parempi kuin vaihtoehtoisilla kasveilla, joita voidaan viljellä. Mikä myös rajoittaa on sitten tämmöiset viljelyrajoitteet. Tietysti varmaan kaikilla kasveilla niitä on, että miten usein ja kuinka paljon kasvi hyötyy, jos sitä ei viljellä joka vuosi samaa kasvia samalla lohkolla. Niin herne ja härkäpapu on siinä suhteessa arempia ja varmaankin niin kuin ehkä semmoinen 5 vuoden väli olisi hyvä, mikä olisi osaltaan rajoittaa sitä viljelyn laajuutta. Se ei sovi kaikille maalajille, eikä kaikkiin osin maata myöskään. No toki tietysti toisaalta viljelykierron monipuolisuuden etu, jos saadaan sinne uusia kasveja, niin se on aina tietysti toisella hyvä asia. Jos mietitään sitä, että miten laajaisen viljely voisi kenties olla, no joku vähän ehkä spekulatiivisiakin lukuja, mutta pohdittuja kuitenkin, että jos ajatellaan, että puolella viljelyalasta voitaisiin viljellä palko, kasvi- ja viljelykierrossa, jossa sitä olisi joka 5. vuosi, niin se ala voisi olla 100 000 hehtaaria, jos erityisesti muuten olisi olemassa. Jos ajatellaan sitä paria miljoonaa hehtaaria kaiken kaikkiaan viljelyssä, niin jos siitä 10% voitaisiin viljellä, niin se laajuus voisi olla 200 000 hehtaaria, mikä on aika ehkä yläraja optimistinen arvio. Ja tässä ei ole mukana nyt sitten näitä avilapitoisia nurmia, mikä tietysti olisi osaltaan myös kasvattamassa sitä typpiä sitovaa alaa ja sitä kautta niin kuin tässä tilanteessa on niin kuin edullinen tai hyvä ratkaisu osaltaan helpottamaan tätä kustannuspainetta. Tai voisi osaltaan olla siinä.
No sitten varmasti on mukana markkinarajoitteet. Sadolle pitää olla myös kysyntää ja käyttöä. Ja jos se mietitään, mihin näitä palkoja voisi käyttää, niin tämä on taas yksi arvio. Jos rehukäyttöön käytetään soijaa ehkä noin 100 000 tonnia, niin jos se valkuaismäärä korvattaisiin hernealalla, niin se olisi ehkä noin 100 000 hehtaaria, mikä siihen kuluisi. Eli jos herneessä on puolet sen soijan valkuaismäärästä, ja jos herneen sato olisi 2000 kiloa hehtaaria, niin päättäisi suunnilleen tuollaiseen lukuun ja näillä oletuksilla. Ja toisaalta, vaikka tosiaan paljon keskustelua käydäänkin niin kuin näiden palkoviljelijalosteiden käytöstä ihmisravinnoksi suoraan, niin edelleen se on kuitenkin ollut melko vähäistä Suomessa. Ja tähän oikeastaan viittasin, puhuin siitä viljelyn kannattavuudesta, niin tähän on laskettu nyt katetuottoja hehtaaria kohti. Eli on tässä neljä kasvia. Rehuohora, kevätrypsi, härkäapu ja herne. Eli kaksi näitä valkuaiskasveja ja yksi öljykasvi. Ja sadot on tähän otettu viimeisen 15 vuoden keskiarvoina. Eli aina vasemmassa laidassa on esimerkiksi rehuohoraa, tuo 3,5 tonnia on keskisato noista 15 vuodesta. 2,7 on minimisato, johon on päädytty tuona aikana. Ja 4,2 on maksimisato. Ja samalla tavalla on tehty rypsin ja härkäpavun ja herneen osalta. Ja selvästi ihan tuossa näkyy, no ainakin, no niin tietysti jos mennään vielä taustaan, niin tietysti nykyisellä tai nykytilanteessa hinnat on vaihdelleet kovin nopeasti viimeisen vuoden aikana. Ja okei, tietysti mitkä hinnat, mitä ne poimitaan, niin saattaa vaikuttaa siihen selkeästi, mikä se lopputulos on. Niin tämä on nyt laskettu sillä lailla, että lannoitteiden hinta on otettu viime tammikuulta, joka oli selvästi korkeampi kuin vuosi sitten, mutta vielä selvästi matalampi kuin viime keväänä. Ja näiden tuotteiden hinnat otettu tämän vuoden syksyltä, mitä niistä on maksettu. Ja tavallaan tässä toki olisi voitu ostaa lannoitteet silloin vuodenvaihteen jälkeen ja saataisiin myytyä saton nyt tällä hetkellä. Ja sillä perusteena on laskettu. Ja tässä näyttää tosiaan, että nykyisillä tai tällä laskelmalla niin herne olisi näistä tuottamassa korkeinta katetta. Riippumatta sitä, katsotaanko me, mikä on keskisato tai pienin sato. Jos minä verrataan kaikkia pienimpiä satoja, kaikkia suurimpia satoja keskenään, niin herne on aina kuitenkin paras. Okei, taas tietysti miten oletukset tehdään laskelmassa, niin vaikuttaa toki aina tähän, ettei epävarmuutta liittyy siihen tulokseen, mutta näillä oletuksilla tämän tyyppinen tulos. Ja toki niin kun, mikä tämä kate tässä on, niin on vähennetty tuotoista, joissa on myös tuet mukana, niin muuttuvat kustannukset. Ja itse asiassa herneillä ja härkäpavullahan on hieman korkeampi tuki, joka osaltaan vaikuttaa tähän katteeseen per hehtaari, mitä tässä saadaan. Ja se kate tietysti pitäisi sitten kattaa ne kaikki muut kustannukset kuin siemenet ja lannoitteet ja energia ja muut. Eli sekin, jos katsotaan vielä tuossa härkäpavun osalta, niin siellä on oikeasti kaikista, tai tässäkin näkyy se, että se satovaihtelu olisi kaikista suurin, mutta toki niin kuin se keskimääräisillä ja maksimituotoillaan pärjää niin rehuohoran kanssa. Ja rypsi olisi niin kuin kaikista heikoin, mutta toki nämä satoskin vaikuttaa tosi alhaisilta, mutta nämä on tosiaan nyt viimeisen 15 vuoden keskisatoja. Ja näillä hinnoilla tietysti kevät rypsi olisi huomattavasti paremmin pärjäävä, jos siellä olisi
muutama 100 kiloa korkeampi satotaso. Ja vielä muutama asia tietysti, mikä nousee mieleen, kun valkuaista puhutaan. Tavallaan maidollahan on pitkät perinteet valkuaislähteen Suomessa, ja valintoja tehtiin jo varmasti reilu 100 vuotta sitten. Et valitaan se maito tuotteeksi, märehtijät sinänsä, jolla voidaan niin kuin parantaa kansan ravitsemusta. Ja tietysti sen maidon lisäksi myös sivutuotteena samalla saatiin lihaa, jota voitiin hyödyntää. Ja miksi siihen satsattiin, niin varmaan oli myös se, että Suomessa on kuitenkin suhteellisen hyvät nurmen kasvuolosuhteet, joka tietysti myös voidaan hyödyntää sitten siellä apilakasvustoissa. Ja nurmi on Suomen tässä hyvä myös viljelykierrossa rakenteen kannalta. Ja tietysti myös laiduntaminen ja nurmet tuo sitten oman vaikutuksen tähän luonnon monimuotoisuuteen myös. Eikä voi ajatella siinä mielessä, että maidon ja lihan tuotanto sopii hyvin suomalaisiin olosuhteisiin. Mutta kaiken kaikkiaan tietysti ruokailutottumukset muuttuu melko hitaasti. Se maitoon satsaukset ja sen preferointi aikanaan näkyy varmasti edelleenkin suomalaisissa ruokavalioissa. Ja no, todennäköisesti varmaankin ollaan menossa enemmän kasvipohjaisiin tuotteisiin tai sekaruokavalioihin ihan terveys- ja ympäristösyistäkin. Mutta on tosiaan vahvat perusteet myös ollut sille, miksi maidon tuot nautakarjatalouteen Suomessa on satsattu. Kiitoksia, ja jos teillä on kysymyksiä, niin laittakaa meille Presivion kautta tulemaan. Kiitoksia, Timo. Erinomaisen hyvä alustus. Ja tosiaan, jos tulee kysymyksiä, niin laittakaa niitä sinne Presemoon. Olkaa hyvä, seurataan niitä tässä sitten ohessa. Mutta jos vähän aloitan tuosta, mitä kävit läpi siinä, ruokaturvan elementtejä, että mitä hyötyä palkokasveista ruokaturvan näkökulmasta olisi. Korvaa typpeä, korvaa soijaa, korvaa lihaa, eli kovin tämmöinen korvaava tuote. Ja paremmat aminohapot. Jos ajattelet sitä tästä ruokaturvan näkökulmasta, niin mitä pidät näistä tärkeimpänä elementtinä sitten ruokaturvan näkökulmasta? No, varmaan se, että se tuo vaihtoehdon kuitenkin sekä viljelyyn että ruokavalioon, että se voi myös korvata sitten semmoisia tuotteita, jotka voi olla vaikeasti saatavia tai voi olla kalliita, joista on kovasti kysyntää, niin musta niin kuin eri tasoilla on, siis on tuotantopää tai kuluttajapää, niin se tuo siihen lisää varioita ja variaatioita ja niin kuin mahdollisuuksia niin kuin hyödyntää ja varmistaa sitä ruokaturvaa osaltaan. Joo, ja tämä varmaan korostuu tietysti kriisiaikana sitten ehkä vähän eri elementit ruokaturvassa toki, kuin normaalioloissa. Joo. Jos peilaat nyt vähän vaikkapa tätä tämänhetkistä, meillä on koronapandemia tässä takana ja nyt sitten tämä Ukrainan kriisi, niin ja molemmilla on erilaisia vaikutuksia kulutustottumuksiin, ihmisten käyttäytymiseen ja maataloustuotantoon, markkinoiden hintoihin, niin poikkeaksi nämä jotenkin tässä palkokasvimaailmassa kriisit toisistaan? No varmaan joo, sinänsä poikkeaa, että tietenkin se korona oli tietysti tämmöinen pandemia, joka vaikutti tietysti siihen, mitä voidaan tehdä, mitä voidaan toimia ihmisten kanssa käymiseen sinänsä. Ja toki silläkin seurauksia toki sitten on siihen, mitä voidaan tuottaa, mitä kulutetaan ja ihan ilmeisesti. Mutta tietysti sitten se, että jos meillä on tämmöinen sota kyseessä,
joka vaikuttaa sitten oikeasti niin kuin eri lailla kriittisten panosten saatavuuteen, eikä sitä logistiikkoilmaa, se, että saataisiin ihmisiä töihin tai ne on pois töistä, niin onhan se eri tason ongelma itse asiassa. Näin varmasti. Ehkä sitten, jos ajattelet palkokasveja sieltä, niin kuin sanottu, monia hyviä puolia ja huoltovarmuus on tietysti paljon laveampi käsite kuin omavaraisuus, mutta mikä sen maatalousyrittäjän, joka haluaisi viljellä suurin este, että ei viljelyala ole kuitenkaan laajentunut, vaikka no, katetuototkin antavat osviittaa siitä, että se lähtökohtaisesti voisi olla hyvin kannattava, niin mikä sitten on estänyt sitä tuotannon laajentamista? Joo, varmaan yksi tuon, niin kuin tuossa mainitsinkin, on se epävarmuusta riski on ollut suurempi, että vaikka saataisiin sama tuotto siitä kasvista, mutta jos se toisessa tuotteessa se vaihtelu on suurempi, niin jos me ajatellaan, niin kuin yleensä ajatellaan ainakin, että maatalousyrittäjät on riskin karttajia, niin silloin ne valitsisi sen kasvin, jossa vaihtelu on niin iso. Että se on varmaan yksi tekijä. Ja tietysti varmaankin myös kokemus siitä, minkälaisia nämä kasvit, niin kuin hernekin on ollut, niin historiassa varmaan mitä sieltä tulee, niin on just sen kaltaisia, että ne vaikuttaa siihen, että jos pidetään niin kuin riskialttia. Vähän kyllä saatu tuloksetkin vähän näyttää sitä, mutta toisaalta niin kuin ilmeisesti voisi olla, että ketä on kuitenkin taas kehittyneet ja se antaa ehkä mahdollisuuden sitten, kun niistä kokemusta karttuu, niin nähdään, että miten ne toimii nyt sitten nykyisessä viljelysysteemissä semmoisena kuin ne kasvit on. Ehkä tähän liittyy vielä sitten se, että onko meillä rehuteollisuuden ollut liika helppoa rakentaa reseptinsä ja tuotantonsa sen tuontisoijan ja sitten taas toisaalta rypsin ja rapsin varaan, että ei ole kehitetty niin kuin tavallaan näitä muita elementtejä. Niin, en mä sano, että onko se liian helppoa, mutta tietysti se on ollut hyvin sellaisena niin kuin toimiva systeemi, mistä on ollut saatavilla sitä tuotetta ja on saatu niin kuin hyvin toimivat reseptit. Toki ilmeisesti nyt on sitten myös, tai onkin kehitetty myös reseptejä niin, että voidaan käyttää niitä myös näitä palkoviljoja niin kuin hyväksi ainakin niin kuin sikojen ruokinnassa. Et kyllä se tietysti se tavallaan tarvii sitä markkinaa, tarvii sitä tarjontaa, tarvitsee sitä uusia reseptejä, että tavallaan ne kohtaa niin kuin tässä systeemissä. Hyvä. Kiitoksia, Timo. Mennään ohjelmassa eteenpäin ja sitten tarkastellaan palkokasveista potkua pötsiin -otsikolla varmaankin näitä kysymyksiä, että mitenkä siellä märehtiöiden lehmien ruokinnassa, nautojen ruokinnassa pystytään palkokasveilla korvaamaan näitä muita. Yliopiston lehtori Anni Halmemies, Bosefio, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli olen tosiaan töissä maataloustieteen osastolla Helsingin yliopistossa ja tutkinut palkokasveja ja yhdessä tässä tutkimusryhmässä mukana on sit Susan Räisänen, Paula Rissanen, Kaisa Kuoppala, Tuomo Kokkonen ja Aila Vanhatalo. Ja ensiksi niin mietitään vähän sitä, että miksi lypsykarjatalous on Suomessa vahva. Niin se pohjautuu siihen, että nurmet on hyvin viljelyvarmoja ja kilpailukykyisiä meidän pohjoisilla alueilla. Et meidän satotasot on korkeita, me pystytään nurmilla hyvin kilpailemaan sit eteläisten maitten kanssa sadon tasossa, mutta myöskin sadon laadussa. Eli meillä on kasvukauden aikana suht alhaiset lämpötilat ja valoisat yöt, mitkä tukee sitä hyvää karkeerehujen sulavuutta, että meillä on se määrä ja laatu kohtaa näissä nurmikasveissa. Jos me ajatellaan maatalousmaan käyttöä Suomessa, niin noin kolmasosa meidän maatalousmaasta on näille alle 5-vuotiailla nurmilla. Pysyvillä nurmilla on alle prosentin luokkaa ja sitten muilla kasveilla kuin nurmikasveilla niin on sellainen 2/3 meidän maatalousmaasta keskimäärin. Ja miksi märehtijät
on sitten niin ainutlaatuisia meidän tota märehtiä tutkijoiden mielestä erityisesti, on, että ne pystyy käyttämään hyväksi kuitupitoista rehua, eli sitä nurmea, ja muuttamaan sen sitten maidoksi ja lihaksi, jotka on tällaisia korkealaatuisia tuotteita sitten ihmisravinnoksi. Ja mihin tämä kaikki perustuu, on tähän kolmeen etumahaan, mitä näillä märehtiöillä, eli naudoilla, vuohilla ja lampailla sitten on. Eli pötsi, verkkomaha ja satakerta. Ja siellä pötsissä on mikrobeja, jotka sitten tuottaa hiilihydraateista, kuidusta, tärkkelystä, sokerista, haihtuvia rasvahappoja. Ja kun se käyminen on etikkahappovaltaista, niin kuin se yleensä meidän kuitupitoisilla rehustuksilla on, niin pötsiin muodostuu näissä olosuhteissa sitten vetyä. Samoin jos on voihappoa, muodostuu niissä käymisreaktioissa myös muodostuu vetyä. Mutta sitten jos meillä on propionihappovaltainen rehustus, että se käyminen menee sinne propionihapon suuntaan, niin silloin näissä käymisreaktioissa kuluu vetyä. Ja miksi mä nyt puhun tästä vedystä? Johtuu siitä, että se vapaa vety siellä pötsissä on haitallista pötsimikrobeille. Ja ne haluaa päästä siitä eroon. Ja mitä sille vedylle sitten tapahtuu? Niin siellä on sellaisia mikrobeja kuin arkeoneja, jotka sitten muuntaa sen vedyn metaaniksi. Eli sen haitallisen vedyn sinille mikrobeille neutraaliksi metaaniksi. Ja tämä on se syy, minkä takia pötsissä muodostuu metaania, eli pötsi mikrobit sitä haitallisesta vedystä pääsevät eroon sillä, että hiilidioksidi plus vety on sitten metaani plus vesi. Ja se metaanihan poistuu röyhtäilemällä, että noin kerran minuutissa se eläin röyhtäilee. Et lehmät tosiaan röyhtäilee sen metaanin sitten ulos. Ja tämä metaanin muodostus on tavallaan se hinta, mikä maksetaan siitä, että ne eläimet pystyy sitä kuitupitoista rehua märehtijät hyväksi käyttämään. Ja millainen lypsylehmän tyypillinen rehuannus Suomessa on? Niin reippaasti yli puolet siitä rehusta on nurmea, joko säilörehuna tai laitumena. Sitten sieltä löytyy tällaisia elintarvike- ja energiateollisuuden sivutuotteita, melassileikettä, sokeri, valmistuksesta ja rapsirouhetta sitten öljyn tuotannon sivutuotteena. Ja nämä kaikki kolme komponenttia, nurmi, melassileike, rapsirouhe, on sellaisia, mitä ihmiset ei itse pysty käyttämään ravinnoksi sitten. Ja meillä on Suomessa hyvin korkeatuottoiset eläimet, niin myöskin syötetään viljaa, ohraa, kauraa, vehnää, joko jauhettuna tai sitten erilaisina sivutuotteina. Ja tässä on hyvä myöskin muistaa, että nämä rehuviljan laatuvaatimukset, mitä eläimille syötetään, on yleensä leipäviljaa sitten pienemmät. Ja tämän rehuviljan viljely onnistuukin leipäviljaa pohjoisemmassa osissa Suomea. Suomea myös sitten helpommin. Ja sitten tähän itse aiheeseen, että miksi sitten palkokasveja me lypsylehmille syötettäisiin, niin Timo mainitsikin tuosta biologisesta typen sidonnasta. Eli palkokasvi pystyy itse sieltä ilmakehästä sitomaan typpeä. Ja tämä on erittäin tärkeä ominaisuus, erityisesti näinä aikoina, kun nämä typpilannoitteiden saatavuus on epävarmaa ja myöskin hinta on lähtenyt tosi korkealle nousemaan. Ja syynä tähän on se, että nämä typpilannoitteet tuotetaan fossiilisilla polttoaineilla ja raaka-aineet tulee perinteisesti suurelta osin Venäjältä. Tässä on viime viikolta Maaseudun tulevaisuuden otsikko, jossa puhutaan just tästä lannoitteiden tuotantokapasiteetin alasajosta sen takia, kun maakaasun saatavuus ja hinta on nyt, siinä on vaikeuksia. Eli näiden palkokasvien käyttö, niin se parantaa sekä tilaa että kansallisella tasolla sitä typpi- ja rehuomavaraisuutta, että me ei oltaisi niin riippuvaisia näistä ulkopuolisista tuotantopanoksista. Ja on myöskin monia muita etuja, eli esimerkiksi apiloita yleensä kasvatetaan seoskasvustona heinäkasvien kanssa,
niin palkokasvit lisää sitä biodiversiteettiä, ne monipuolistaa viljelykiertoa ja parantaa maan kasvukuntoa. Ja jos ajatellaan nimenomaan lypsylehmiä ja muita märehtiöitä, niin ne on erittäin maittavia rehuja, eli eläimet syö niitä tosi mielellään. Ja sitten mä esittelen meidän koetuloksia paristakin eri kokeesta. Aloitetaan ekana härkäpavusta. Mimmoinen rehu härkäpapu olisi lypsylehmille? Eli härkäpapua me voidaan syöttää sekä säilörehuna että siemeninä eli papuina. Ja mitä etuja siitä koko viljasäilörehun syöttämisestä on, sen viljelystä on, se mahdollistaa, että sitä härkäpapua voidaan viljellä koko maassa silloin, kun me korjataan se koko viljasäilörehuna. Eli sen ei tarvitse ehtiä tulentua. Ja me saadaan sitä hyvinkin suuri biomassa. Me ollaan saatu 7 000 hehtaarilta viikissä yhdeltä korjuukerralta. Jos me ajatellaan nurmea, niin sitä niitetään 2-3 kertaa, mutta niin kuin koko viljasäilörehuna yksi korjuukerta. Koostumus on erilainen kuin nurmisäilörehussa jonkun verran, eli siinä on yleensä enemmän valkuaista ja tärkkelystä, mutta toisaalta taas vähemmän kuitua kuin nurmisäilörehusta. Ja sitten jos me viljellään härkäpapua sitten siemenenä, niin se onnistuu hyvin maan eteläosissa. Sitten, ja sitten pohjoisemmassa se on vähän jo epävarmempaa. Ja nämä härkäpavun siemenet sisältää runsaasti sekä tärkkelystä että valkuaista. Että se on sekä energia- että valkuaisrehu meidän lehmille. Ja mitä rajoitteita siinä härkäpavussa sitten on valkuaisen lähteenä, on sen valkuaisen suuri pötsihajoavuus. Ja se sisältää myöskin niukasti semmoista amiinohappoa kuin metioniini, mikä on usein maidon tuotantoa rajoittava aminohappo. Ja sitten tähän meidän ekaan kokeeseen, missä me tutkittiin sitten härkäpapua. Eli meillä oli tällaiset seosrehuruokinnat, jotka pohjautuivat joko puhtaisaan nurmisäilörehuun tai sitten härkäpapu nurmisäilörehun seokseen siten, että 2/3 siitä karkeerehusta oli härkäpapua ja 1/3 nurmisäilörehua. Ja tätä seosrehua me sitten täydennettiin metioniinilla, tai siinä ruokinnassa ei ollut sitä täydennystä. Ja meidän tämä väkirehu sisälsi viljaa ja härkäpapua. Eli härkäpapua oli kaikissa ruokinnoissa valkuaisrehuna, jauhettuna siemenenä, ja sitten karkeerehuna oli joko nurmisäilörehu tai härkäpavun ja nurmisäilörehun seos. Ja me verrattiin sitten näitä nurmia, härkäpapunurmisäilörehu, ruokintoja toisiinsa ja sitten tämä metioniini täydennyksen vaikutusta. Ja katsottiin myöskin, onko näillä yhdysvaikutuksia keskenään. Ja sitten näihin meidän tuloksiin. Eli me nähdään tässä yläkuvassa, että yritän saada sen pointterin nyt teille näkymään noin. Niin nähdään, että tämä kuiva-aineen syönti on näillä härkäpapunurmi ruokinnoilla suurempaa kuin näillä nurmiruokinnoilla. Ja tämä on hyvin tyypillinen vaste. Eli nämä palkokasvit on sellaisia tosi maittavia. Ne yleensä lisää syöntiä sitten eläimillä. Ja tälle metioniinille me saatiin sitten hyvin mielenkiintoinen vaste, kun me katsotaan tämä energiaa korjattua maitotuotosta. Niin nurmipohjaisilla ruokinnoilla se metioniini vähensi sitä tuotosta, mutta sitten härkäpapu runsaasti sisältävillä ruokinnoilla, niin tämä tuotos lisääntyi ihan merkittävästi. Eli oli tällainen yhdysvaikutus, että se metioniini toimi eri lailla sillä nurinpohjaisella kuin härkäpapupohjaisella ruokinnalla. Sitten maidon koostumukseen, niin tämä säilörehun kasvilaji ei vaikuttanut maidon valkuais- tai rasvapitoisuuteen, mutta tämä metioniini lisäsi hieman täällä tätä maidon valkuaispitoisuutta ja myöskin sitten maidon rasvapitoisuutta. Eli ne oli pikkasen suuremmat tällä metioniinin lisällä. Ja sitten myös katsotaan rasvan laatua, niin tämä härkäpapunurmi lisäsi sitten maidon tyydyttynyttä rasvaa ja erityisesti palmitiinihappoa. Ja toisaalta myöskin linolihappo, joka on monityydyttymätön rasvahappo, niin niiden osuudet maitorasvassa lisääntyi härkäpapuruokinnalla. Ja sitten taas öljyhappo, joka on kertatyydyttymätön rasvahappo, niin sen määrä sitten väheni. Mutta mistään kovin radikaalista eroista ei ole,
ei ole kyse, mutta tosiaan näkyy ne rehujen erot siellä rasvahappokoostumuksessa myöskin täällä maidossa. Ja sitten meillä on tällainen kakkoskoe tähän härkäpapuun liittyen. Meillä on Viikissä lypsyrobotin yhteydellä tällainen metaanimittauslaite. Me voidaan eläimiltä mitata sitten lypsykäynnin yhteydessä kaasujen vaihto. Ja meillä ekalla jaksolla kaikki eläimet söi nurmisäilörehua. Sitten ne siirtyi härkäpapuun nurmisäilörehupohjaiseen ruokintaan ja palasi sitten vikalla jaksolla takaisin nurmisäilörehupohjaiselle ruokinnalle. Ja väkirehuna oli sitten seosrehussa viljaa, härkäpapua ja pikkasen hernettä, mutta pääosa siitä valkuaisesta, täydennysvalkuaisesta oli härkäpavusta. Ja lypsyrobotilla houkutusrehuna oli sitten myöskin väkirehua maitotuotoksen mukaan annettuna. Ja tässä me nähdään taas tämä härkäpapun hyvä syönti, eli kuiva-aineen syönti oli näillä härkäpapuruokinnoilla runsaasti suurempaa kuin sitten näillä nurmiruokinnoilla. Ja tämähän lisäsi sitten myöskin energiakorottua maitotuotosta, että me saatiin melkein 4 kiloa enemmän sitten maitoa energiakorjattuna tällä härkäpapuruokinnalla. Tähän pötsin metaanin tuotantoon, vaikka me ajateltiin, että kun siellä on enemmän tärkkelystä, että se menisi vähän propionihappo valtaisempaan suuntaan, niin siinä me ei havaittu kuitenkaan eroa näiden rehustusten välillä. Anteeksi. Ja sitten meidän seuraavaan kokeeseen, jossa me tutkittiin säilörehua, pitäisikö se olla puna-apilaa vai härkäpapua, kumpi on nyt parempi, ja täydennetäänkö me sitä meidän palkokasvi ja säilörehua sitten rapsilla vai härkäpavulla. Niin tässä kokeessa meillä oli 4 koeruokintaa. Nämä 2 ekaa on puna-apila-nurmipohjaisia ruokintoja, joita on sitten täydennetty joko härkäpavulla tai rapsipuristeella. Eli se rapsipuriste on se meidän perinteinen lypsylehmien valkuaisrehu Suomessa. Ja sitten meillä oli härkäpapusäilörehulla samat vastaavat tietit, mikä härkäpapu nurmi säilörehu pohjalla ja sitten täydennetään härkäpavulla tai rapsipuristeella. Ja siellä seosrehussa oli sitten myöskin ohraa tämän tutkitun valkuaisrehun lisäksi. Ja mitä me siinä sitten tilastollisesti testattiin, oli tämä säilörehun kasvilaji, eli puna-apilapitoinen tai härkäpapupitoinen säilörehu ja myöskin sitten valkuaisrehu, tämä härkäpapu versus rapsipuriste. Ja katsottiin myös, että onko näillä sitten yhdysvaikutuksia. Ja tässä punaisella on aina nämä apilapitoiset ja sinisellä on härkäpapupitoiset säilörehut. Ja sitten tämä tummempi on aina härkäpapua ja vaaleampi on aina sitten rypsiä. Tämä toistuu näissä seuraavissakin työissä tämä sama väritys. Jos me katsotaan säilörehun kasvilajia, eli nämä punaisia verrataan näihin sinisiin, niin rehun syönnissä tai energiakorotussa maitotuotoksessa ei ollut eroja sitten näiden eri säilörehujen välillä, mutta on hyvä huomata, että nämä oli sekä syönti että maitotuotos oli korkealla tasolla. Eli puhutaan yli 26 kilon kuiva-aineen syönnistä ja vähän valeaa 40 kiloa maitoa. Ja valkuaisrehuja, kun verrataan, eli rypsejä ja härkäpapua, niin nähdään, että tämä rapsipuriste, niin sillä saadaan korkeampi maitotuotos kuin tällä härkäpavulla. Eli rypsi on tässä toiminut sitä härkäpapua hieman paremmin, mutta huonot ei ole tulokset härkäpavullakaan. Sitten jos me katsotaan maidon valkuaispitoisuutta, maidon koostumusta, niin maidon valkuaispitoisuus oli suurempi näillä härkäpapuruokinnoilla kuin sitten näillä apilaruokinnoilla. Ja sitten jos me ajatellaan tätä säilörehun kasvilajia ja valkuaisen lähdettä, niin ne ei taas sitten vaikuttanut maidon rasvaan ollenkaan, että koeruokintojen välillä ei ollut eroa tässä maidon rasvapitoisuudessa, että ainut ero oli täällä valkuaispitoisuudessa, mikä oli härkäpapu säilörehulla sitten hieman suuremmat. Ja sitten muutama sana maitorasvan koostumuksesta. Jos me katsotaan näitä punaisia ja sinisiä palkkeja,
niin niiden välillä on hyvin pienet erot. Eli sillä, että syötäänkö me apilaa vai sitten härkäpapua, ei näihin kokonaissummiin. Eli tässä on tyydyttyneet rasvahapot, kertatyydyttyneet ja monityydyttyneet, tai siis kertatyydyttymättömät ja monityydyttymättömät rasvahapot, niin siihen ei ollut sitten eroa. Mutta tällä valkuaisrehulla olikin sitten jo paljon suurempi merkitys. Eli tällä härkäpavulla on paljon suuremmat nämä tyydyttyneiden rasvan osuudet kuin sitten tällä rapsipuristeella. Ja sitten toisaalta nähdään täällä, että rapsipuriste lisää näitä kertatyydyttymättömiä rasvahappoja. Ja sitten härkäpavulla on sitten niitä vähemmän. Eli se rapsipuriste vaikuttaa positiivisesti ihmisterveyden kannalta tähän maitorasvan koostumukseen härkäpapuun sitten verrattuna, vaikka sillä rasvapitoisuudessa tosiaan ei ollut eroa, mutta rasvan koostumus vähän eroaa sitten toistaan. Ja tässä on sitten nämä rypsit, ruokinnat sinisellä merkattuna, niin nähdään täällä rypsissä on paljon öljyhappoa, kertatyydyttymätä rasvahappoa, niin se nähdään, että sen pitoisuus on noin 5% suurempi näillä rypsiruokinnoilla. Ja sitten myöskin tämä steariinihapon, jota muodostuu sitten siellä pötsissä, kun öljyhappoa tyydyttyy, niin sen pitoisuus on sitten jonkin verran suurempi myös. Tämä steariinihappoa pidetään ihmisterveyden kannalta neutraalina rasvahappona, kun taas sitten palmitiinihappoa pidetään sitten haitallisempana, jos sitä on suuria määriä siellä ihmisten ravinnossa, niin nähdään, että palmitiinihappon pitoisuudet on hurjasti vähentyneet sitten täällä rypsiruokinnasta härkäpapuruokintaan nähden. Niin siinä on nämä suurimmat erot sitten näissä yksittäisissä rasvahapoissa tuon rypsipuristeen ja härkäpavun välillä. Ja sitten jos me verrataan apiloita näihin härkäpapuihin, niin nähdään, että linolihappoa sekä erityisesti tämä alfa-linoleenihappoa, joka on omega-3-sarjan rasvahappo, niin sitä on täällä apilaruokinnoilla enemmän kuin härkäpapuruokinnoilla. Ja sitten johtopäätöksiin. Eli härkäpapu ja puna-apilasäilörehu, ne maittaa tosi hyvin ja ne lypsättää hyvin, kun ne on, näitä syötetään seoksena nurmisäilörehun kanssa. Sitten rypsipuristeen maitotuotosvaste on härkäpapua jonkin verran parempi. Ja silloin kun ruokinnassa on runsaasti härkäpapua, metioniini lisää parantaa sitä härkäpapurehun maitotuotosvastetta. Siellä oli se yhdysvaikutus, että härkäpapu, kun on runsaasti, niin silloin saadaan lisää tuotosta. Ja sitten jos sitä on siellä vähemmän, niin sitten se tuotos voi jopa vähentyä. Sitten härkäpapusäilörehu tuottaa pötsissä yhtä paljon metaania kuin nurmisäilörehu. Ja lopuksi tämä apilasäilörehu rikastuttaa maitorasvaan näitä omega-3-rasvahappoja. Kiitoksia. Ja jos teillä on kysymyksiä, niin minä vastaan siihen oikein mielelläni. Kiitoksia Anni. Erittäin mielenkiintoista. Aloitetaan tuosta, mihinkä vähän johto päättelit. Eli kaikesta päätellen härkäpapu on erinomaisen hyvä rehu. Kyllä, ne lehmät sitä tykkää syödä, että aliarvostettu. Niin, ja siitä oikeastaan jatkona. Tulkitsinko oikein, että siitä, jos lasketaan metaanipäästöt per maitotuotos, niin se on sitten positiivisia ilmastovaikutuksia myös? No, me laskettiin myöskin energiakorjattua maitotuotosta kohden, niin me ei saatu siihen niin kuin eroa. Eroa, että se oli tavallaan niin kuin metaania muodostui yhtä paljon, mutta sitten tavallaan se on paljon etuja sitten sieltä, että lehmät tuottaa enemmän maitoa, ne syö sitä hyvin ja sitten me myöskään ei tarvita niitä tuotantopanoksia, tilan ulkopuolisia tuotantopanoksia käyttää niin paljon. Siitä tullaankin sitten sanoa, että kun se on hyvä, käyttää samaa korjuuteknologiaa, voi myös ajoittua siellä tilarytmissä vähän eri tavalla, sen työhuippu on eri aikaan kuin nurmisäilörehun korjuu, niin miksi se ei ole yleistynyt?
Se onkin hyvä kysymys. Nurmien viljelyllä Suomella on hirveän pitkät perinteet ja se on tavallaan helpompi kasvi. Että härkäpavulla voi olla niin kuin vuosien välillä vähän enemmän siinä vaihtelua. Vaihtelua siinä satotasossa. Mutta koskeeko se enemmän siemeniä, koska taas... Kyllä, jo siemeniä. Silloin kun mennään siihen koko viljasäilörehuun, niin silloin se on taas tilanne vähän erilainen. Meillä on hirveän pitkät perinteet siihen käyttää tota, nurmea. Et toivoisin kyllä, että ehkä ihmiset ei koe sitä sillä lailla, että härkäpapua voisi syöttää säilörehunnakin. Et se on vähän semmoinen uusi juttu sitten. Hyvin se on toiminut meillä kokeissa. Joo. Täällä on yleisökysymys, eli apila härkäpapukokeissa oli myös metaania. Vähensikö rapsipuriste sitä sitten? Tässä kokeessa meillä mitattiinko sitä? Ei mitattu tässä kokeessa, mutta meillä on aikaisempia kokeita, missä me ollaan syötetty rypsilipidejä, niin kyllä sillä voidaan saada vähennystä näillä rapsipuristeen lipideillä. Joo. Lipideillä kyllä. Ja sitähän paljon mekin spekuloitiin, että härkäpapun tärkkelys olisi voinut vaikuttaa niin kuin positiivisesti siihen metaanin tuotannoon, mutta tästä me ei saatu toteen näytettyä. Josta seuraa, että tarvitaan varmaankin lisää tutkimusta. Lisää tutkimusta, totta kai, että ei ole, koska näissä on tosi vähän. Tosi vähän niin kuin palkokasvien vaikutuksesta metaanin tuotannon tosi vähän tutkimusta. Et meillä oli keväällä, ollaan vielä laskemassa tuloksia, niin oli apilasäilörehukoe, mutta ei ole vielä tulokset valmiina. Tuossa sanoit, nurmen tuotannossa on meillä vahvat perinteet ja siinä meillä on tietysti myös se osaaminen, tieto, taito alkaen Nobel-palkinnosta ja ynnä muuta. Se on tietysti niin kuin se on hieno perinne ja vahva osaamista. Mutta tuossa kun sanoit, että ei ole paljon tutkimusta, tarvitaan enemmän muualla, ei ole niin nurmirehuvaltaista tuotantoa kuin meillä. Mutta onko tähän härkäpapuun liittyen kansainvälistä tutkimusta ja kiinnostusta, intensiteettiä niin kuin siihen? Härkäpapun säilörehua. Niin. Kyllä mun täytyy sanoa, että nämä meidän tutkimukset on aika uniikkeja. Okay. Et ei ole paljon tutkittu kertakaikkisesti. Johtuuko se siitä, että... Tässä päivän teemaan liittyen, että ei ole ollut vielä riittävän isoa kriisiä, että olisi tarvinnut mennä sinne asti. Kyllä siinä voi olla vähän totuuden perää. Et nyt tavallaan ne palkokasvit vähän on jäänyt unholaan. Et me aikaisemmin tavallaan typpilannoitteiden hinta on ollut suht, niin kun, ne on ollut suht halpoja. Ja niitä saanut typpilannoitteilla on tosi hyvän vastemman. Me saadaan tosi suuria nurmisatoja meillä Suomessa. Mutta sitten jos meillä ei olekaan sitä typpilannoitetta, niin... Sitten nämä palkokasvit kyllä nousee arvoon arvaamattomaan tämmöisissä tilanteissa. Vielä palaan siihen, että miksi se ei ole. Laskitteko te tässä hankkeessa niitä kustannuksia? Onko siellä jotakin kustannuseroja, mikä tekee sitten, heikentää sitä kilpailukykyä? Timo tuossa edellisessä esityksessä vertasi vähän sieltä kasviviljelijän näkökulmasta sitä, mutta jos ajatellaan sen maidon tuottajan, naudanlihan tuottajan näkökulmasta, niin tuleeko siitä? Kyllä mä uskon, että sitten meillä on tulossa. Mun täytyy sanoa, että osaako Timo sanoa, onko meillä tässä tutkimuksessa, onko teillä noita? Niin, mutta voisin ajatella, että yksi ero tietysti on, että se kuitenkin perustaa se kasvattu joka vuosi. Niin, se on yksivuotinen. Ja siemen on aika kallis. Että se niin kuin voi olla yksi tekijä myös. Mutta sitten jos itse tuottaa sen siemenen, että käyttää omaa siementä, niin sitä kautta saa tavallaan niin kuin sitä siemenkustannusta. Mutta silloin meillä tulee varmaan vähän rajoitteeksi se, että koska se ei saada sitä siementuotantoa onnistumaan varsinkaan joka vuosi siellä maidon tuotannon, naudanlihan tuotannon ydinalueilla. Tehdään säilörehua siitä. Juu, aivan, että se on tämä eteläinen Suomi, missä se siementuotanto kaikista parhaiten. Eli me varmaan palataan tähän kohtaan, että miten sitä saataisiin edistettyä, ja tässä kohtaa varmasti voidaan keskustella myös siitä tilojen välisestä yhteistyöstä ja työnjaosta, niin kuin tässä suhteessa. Mä näen tässä kyllä tuota potentiaalia. Mutta hyvä, tässä kohtaa mennään eteenpäin illan kolmanteen alustukseen. Mennään vähän sinne kuluttajan puolelle pelloilta pöytään ja otsikolla näkemyksiä kasviproteiinin kulutuksesta ja tuotannosta ja nimenomaan kriisiaikana. Kirsi Korhonen, tutkija Luonnonvarakeskuksesta, ole hyvä. Kiitoksia. Aluksi vähän taustaa. Tässä nyt on jotakin sama asia, mitä tuli jo aikaisemmissa
puheessa esille, mutta ensinnäkin palkokasvien tuotannon ja käytön lisäämisellä ravinnoksi ja kotimaisen valkuaisomavaraisuuden nostamiseksi on laaja yhteiskunnallinen tuki, ja palkokasvithan on esillä lukuisissa strategioissa joko erikseen tai sitten osana kasvipainotteista ruokavaliota ja näitä valkuaisomavaraisuustavoitteita. Ja tosiaan kiinnostus palkokasveja kohtaan on lisääntynyt entisestään nyt koronapandemian ja Ukrainan sodan myötä, ja sitten tämä lannoitepula näkyy erityisesti tuolla herneen viljelyalan nousussa, ja sitten herneen tämänvuotisesta sadosta on povattu mittaushistorian suurinta. Ja mulla tässä myös näkyvillä herneen ja härkäpäivän viljelykehitystä nyt muutaman viime vuoden ajalta. Ja tosiaan tämmöisen arvion löysin, että tämän vuoden osalta on arvioitu, että hernesatoa tulisi noin 80 miljoonaa kiloa, josta sitten noin 6-9% menisi elintarvikkeeksi. No sitten vielä kasviproteiinien käyttöä lihan osittaisena korvaajana on edistetty monin tavoin, ja kaupoissa on laajentuva valikoima lihan kaltaisia kasvialosteita, ja näiden vegaanisten tuotteiden menekin on kauppojen myyntidataan mukaan kasvanut selvästi viime vuosina, ja uusia tuotteita on jatkuvasti kehitteillä. No sitten me tässä Leg for Life-hankkeessa toteutettiin koronapandemia aikana 2 kyselytutkimusta, eli mitä Suomessa menestyvistä palkokasveista ajatellaan ruokaketju alku- ja loppupäässä, eli tuottajien ja kuluttajien keskuudessa, ja niitä tuloksia nyt sitten vähän käyn tässä läpi. Eli ensinnäkin nämä kyselyt toteutettiin, tämä kuluttajakysely toteutettiin aluksi tuossa syys-lokakuussa 2020, ja aineiston keruun toteutti Meikkeri Oy, ja siihen saatiin 1000 vastausta. Ja tämä aineisto edustaa suomalaisia täysi-ikäisiä kuluttajia iän, asuinpaikan, sukupuolen ja koulutusasteen mukaan. Ja sitten tuottajakysely toteutettiin tuossa helmikuussa 2021, ja toteutettiin Webropolin kautta, ja siihen saatiin 2085 vastausta. Ja tämä aineisto edustaa sitten suomalaisia maaseutuyrityksiä niiden alueellisen jakauman ja viljelijöiden iän mukaan aika hyvin. No aluksi sitten näitä tuottajakyselyn tuloksia, joitakin tämmöisiä vähän taustottavia asioita. Eli kysyttiin tuottajia eniten kiinnostavia palkokasveja, niiden jakelukanavia, jalostusmuotoja. Tosiaan tuottaja joko sitten tuotti näitä tai oli kiinnostunut tuottamaan. Ja palkokasveista ykköseksi selvästi nousi tuo herne, eli noin 3/4 näistä vastaajista, ja sitten härkäpapu ja apila aika tasaisena siinä sitten kakkosena. Ja jakelukanavista tuo rehupuoli oli kiinnostavin, eli noin puolet oli siitä kiinnostuneita, ja sitten nämä keskusliikkeet ja elintarvikejalostajat, niin noin kolmasosa. Ja sitten tuo muu kanava oli myöskin noin kolmasosa, ja siinä oli sitten niin kuin rehukäyttöä joko sitten omalle tilalle tai esimerkiksi naapuritiloille. Ja näissä jalostusmuodoissa sitten myöskin tuo palkokasvit sellaisena oli ihan ylivoimaisin, että vähemmän oli sitten kiinnostusta pitemmälle niitä tuotteita jalostaa tai jalostuttaa. Ja tässäkin sitten tuo jotenkin muuten, niin siinä mainittiin sitten muun muassa siementuotanto ja säilörehutuotanto. No sitten näitä palkokasvien tuottamisesta ja koronapandemian vaikutuksista
yritystoiminnassa joitakin seikkoja, eli noin 2/3 ensinnäkin kertoi joko tuottavansa palkokasveja, oli aloittamassa palkokasvin tuotannon tai oli kiinnostunut aloittamaan uudelleen palkokasvituotannon tuossa kyselytoteutuksen aikaan. Ja noin 1/4 palkokasveja vastaushetkellä tuottavista oli tuottanut niitä vähintään 11 vuotta. Ja sitten tuommoinen noin 10/10 reilu 10/10 vastasi, että koronapandemia on jotenkin vaikuttanut yritystoimintaan tai tulevaisuuden suunnitelmiin, ja tämä oli aika lailla samalla lailla jakautui kaikkien vastaajien sekä sitten näitä palkokasveja tuottavien tai tuotannon aloittavien vastaajien osalta. Ja tässä minulla on sitten vähän avattu näitä avovastauksia näistä koronapandemian vaikutuksista. Eli myönteisinä vaikutuksina esille nostettiin muun muassa tämä valkuaiskasvien viljelyn lisääminen. Sitten jotkut koki, että suoramyynti on parantunut. Toisaalta sitten raaka-aineiden jatkojalostusta oli, tai kerrottiin, että on aloitettu. Sitten positiivisena nähtiin tuo halu kokeilla uusia lajikkeita tai laajentaa avomaa viljelyä. Sitten toisaalta kotimaisen tuotannon ja omavaraisuuden tulevaisuus nähtiin positiivisena, että arvostus on lisääntynyt. Ja myöskin sitten koettiin, että töihin on pystytty paremmin keskittymään, kun on ollut vähemmän häiriötekijöitä ja osa toiminnoista on ollut tauolla. No, sitten kielteisinä vaikutuksina nähtiin muun muassa, että markkinointi ja myynti kuluttajille on vaikeutunut. Sitten on erilaisia taloudellisia haasteita kohdattu, kun esimerkiksi sivuelinkeinot on kärsinyt ja sitten toisaalta riskien ottaminen ja uudet investoinnit arveluttaa enemmän. Ja sitten tosiaan tuottajahintojen lasku myöskin näkyy joidenkin vastaajien mielestä. No sitten henkisiä vaikutuksia tietysti myös, eli epävarmuutta, ahdistusta, uupumusta. Ja kaiken kaikkiaan maailma ja Suomen talouden tilanne on enemmän alkanut mietityttään ja niiden vaikutuksia alkutuotannon kannattavuuteen. Ja toiminnan supistamisen tai lakkauttamisen riski on kasvanut. Ja sitten myös sitten osa harmitti, että neuvonta- ja koulutustilaisuuksia on peruttu. Ja myös sitten työvoiman saantiin liittynyt erilaisia epävarmuuksia. No, sitten mä hyppään näihin kuluttajakyselyn tuloksiin seuraavaksi. Eli tästäkin taustoituksena, eli vastaajista noin 2/5 arvioi käyttävänsä palkokasveja vähintään kerran viikossa. Ja noin 1/4 uskoi palkokasvien käytön lisääntyvän tulevaisuudessa. Ja matalampi koulutus, korkeampi ikä, huonompi taloudellinen tilanne ja miessukupuoli oli yhteydessä palkokasvien vähäisempään käyttöön. Ja tämä tosiaan tukee myös aiempia tutkimustuloksia. No sitten kuluttajiltakin kysyttiin koronapandemiasta ja sen vaikutuksista palkokasvien tai muiden kasvipohjaisten proteiinilähteiden käyttöön. Ja noin 5% vastasi, että jonkin verran, että käyttö on vähentynyt paljon tai jonkin verran, ja noin 8% kertoi, että käyttö on lisääntynyt paljon tai jonkin verran. Ja sitten tässä taas vähän näitä avovastauksia, eli käyttöä vähentävien osalta kerrottiin muun muassa, että hintaan liittyvät syyt on siinä taustalla, erityisesti tämmöisillä, jotka oli käyttänyt nimenomaan niitä jalostetumpia tuotteita. Ja sitten toisaalta kaupassa käyntiin liittyviä syitä tuotiin esille, että esimerkiksi kaupassa käynnin ajankohta voi olla sellainen, että kaikkia tuotteita ei ole ollut esillä.
Ja sitten korona-aikana myös asiointi pienemmissä kaupoissa oli lisääntynyt ja kaupoissa käytiin myös harvemmin ja sitten jotkut toi esille, että sen myötä sitten heräteostokset on vähentynyt ja näitä tuota kasviproteiinituotteita oli sitten jotkut kokivat ne enemmän ehkä semmoisina heräteostoksina. No sitten myöskin mainittiin, että työpaikan lounasruokalassa käydään vähemmän, eli se on ollut sitten joillakin semmoinen paikka, missä niitä erilaisia kasviproteiinituotteita on sitten enemmän aikaisemmin käytetty. Ja sitten sanottiin, että vähemmän on kiinnitetty huomiota siihen ruoan terveellisyyteen. No sitten taas tästä käytön lisääntymisestä, niin siinä tuotiin tämmöisiä seikkoja esille, eli halutaan laadukasta, terveellistä, monipuolista ruokaa. Sitten toisaalta, kun kotona syönti on lisääntynyt ja on enemmän aikaa ruoanlaittoon, niin sitä myöten sitten se kasviproteiinien tuotteiden käyttö lisääntyy. Sitten hyvä säilyvyys tuotiin esille ja se ilmeni muun muassa siinä, että varauduttiin karanteeneihin tai sitten oleiltiin esimerkiksi sähköttömällä mökillä tai sitten ylipäätään, että kauppareissujen tarve vähenee, kun on semmoista hyvin säilyvää ruokaa sitten enemmän siellä varastoissa. Ja sitten myös tuo lihan käytön vähentäminen, eli esimerkiksi hinnan vuoksi sitä vähennetään ja ympäristönäkökulmista. No sitten tässä yhteisesti vielä jotakin tuottajakuluttajien näkemyksiä palkokasvialan potentiaalista. Eli kotimaisuuden arvostuksen lisääntyminen palkokasvituotantoa kohtaan oli näissä kyselyissä näkyvää. Noin 3/4 sekä tuottajista että kuluttajista piti palkokasvien tuotantoa Suomessa tärkeänä ja meillä oli erilaisia väittämiä näihin palkokasveihin liittyen ja näissä sitten kyllä myös se palkokasvituotannon potentiaali näkyy muun muassa näissä myönteisissä käsityksissä siitä, että palkokasvien viljely olisi esimerkiksi hyvä tapa lisätä kotimaista ruokaturvaa. Palkokasvipohjaiset elintarvikkeet olisi hyvä vientituote Suomelle ja että ylipäätään palkokasvituotannosta voisi muodostua uusi tulonlähde maaseudulle. Ja sitten meillä oli vielä molemmille kohderyhmille kysymys, että mitkä olisi niitä tärkeimpiä asioita, mitä viestinnässä, eli julkisessa keskustelussa ja mainonnassa pitäisi korostaa, kun puhutaan palkokasveista ja niistä valmistetuista tuotteista. Ja tuossa tuottajien osalta tärkeimmäksi nousi tuo ulkomaisen soijan korvaaminen. Ja tätä ei tosiaan ollut siinä kuluttajakyselyssä vielä mukana, eli sitä ei nyt tietää, että minkä verran se olisi sitten heidän puolella noussut. Mutta sitten tuottajilla toisena oli tuo kotimaiset palkokasvit lisäävät ruokaturvaa ja sitten tuo tuotteen alkuperä. Ja kuluttajilla kärkeen nousi terveellisyys, sen jälkeen tuli hyvä maku ja kolmantena sitten käyttötavat ja reseptit ja tuo proteiinisisältö oli aika lailla siinä perässä. Mutta hyvin niin kuin monenlaisia eri asioita. No sitten vielä lopuksi yhteenvetona, eli tuottajien ja kuluttajien tämä myönteinen suhtautuminen kotimaiseen palkokasvituotantoon näkyy koronapandemian aikana, eli silloin 20 vuoden lopussa ja 21 vuoden alussa. Ja aika suhteellisen kuitenkin pieni osa kuluttajista ja tuottajista raportoi niitä koronapandemian vaikutuksia, eli noin 10%. Ja sitten tässäkin voidaan todeta, että palkokasveissa on potentiaalia vastaamaan moniin kriisiajan asettamiin haasteisiin, eli näihin omavaraisuus- ja huoltovarmuuskysymyksiin, sitten vastaamaan tuohon lannoitepulaan ja sitten toisaalta näihin säilymisvaatimuksiin myös
sopivat hyvin. Ja tuota, viimeisenä kohtana ehkä vähän tällainen keskustelunkin herättäjäksi vielä tätä ruoan hinnan nousun vaikutuksia palkokasvielintarvikkeisiin. Palkokasvielintarvikkeita kuitenkin on tuota aika lailla, tai jalostusmuodot voi olla hyvin monenlaisia, että joko raaka-ainetta sitten aika lailla siinä jalostamattomassa muodossa tai sitten pitemmälle prosessoituna. Ja tässä vielä näkyy nämä meidän työpaketin henkilöt. Kiitos. Kiitoksia, Kirsi. Tämä oli mielenkiintoista, erityisen mielenkiintoista oli tuossa lopussa, kun kysytään samoja kysymyksiä tuottavilta ja kuluttavilta. Tuossa esitit muutamia, oliko teillä laajempia niin kuin samoja kysymyksiä tuottaville ja kuluttaville? No tuota, noissa väittämissä oli, mitä tuossa nyt vilahti, nuo vienti ja ruokaturva ja nämä, niin siinä oli muun muassa lihan kaltaisuudesta kysyttiin myöskin. Ja sitten tässä, missä mainitsin, että se kotimaisuus koettiin tärkeänä, niin siinä kysyttiin myös erikseen kuin lähiruoan tai niin kuin omassa maakunnassa tuottamista ja luomutuotantoa, että kuinka tärkeinä niitä pidettiin, että oli joitakin muitakin kysymyksiä. Se mielenkiintoista siinä, tai ehkä odotettuakin, mutta toisaalta kun tällä hetkellä kuluttajien arvostus kotimaista ruokaa kohtaan on todella kova ja oikeastaan varmaan vielä jopa vähän kasvanut tässä vuosien saatossa. Se on ollut aina ja niin se on varmaan vähän joka maassa, mutta erityisesti nyt tässä kohtaa. Mutta se, että, ja tämä on tehty tietysti ennen tätä nykyistä Ukrainan kriisiä liittynyt koronaan ja sen vaikutus, koronan vaikutus oikeastaan näyttäytyy kuitenkin aika vähäisenä tuossa kyselyssä, mutta ehkä nimenomaan näissä eroissa niin tuottavien näkökulmissa painoi se kotimaisuus ja ruokaturva ja sitten taas kuluttajien näkökulmissa se terveellisyys ja vaihtoehto vähän, että niissä tuli eroja. Tässä on varmaan niin kuin myös tutkijalle niin kuin mielenkiintoisia eroja. Joo, no ainakin tuosta näkökulmasta, eli että mitä viestinnässä pitäisi korostaa, vaikka kuluttajien puoleltakin kyllä oli niin kuin selvästi tukea sitä kotimaista tuotantoa kohtaan, niin kuitenkin sitten halutaan enemmän ehkä siihen arkeen sitten sopivaa viestintää, eli niin kuin mausta ja sitten tietenkin sitä kautta tulee ehkä myös reseptiikat ja tämmöiset kyseeseen. Luuletko itse asiassa nyt se peilaa, niin kuin sanottu, tässä oli tämä koronakriisi taustalla näissä kyselyissä, mutta että jos nyt peilaa tähän hetkeen, niin itse asiassa näissä kohden näkemykset olisivat voineet tällä hetkellä lähentyä? No kyllä voisi. Se nyt on tietenkin spekulointia, mutta ei varmasti ainakaan kauemmaksi enää siirrytä, että varmaan lähentyy jollakin lailla. Tuolla oli yksi pieni detalji, johon kiinnitin huomiota. Ajattelin, että se on siellä oli 42% arvioi käyttämänsä kerran viikossa ja sitten syitä vähentymiseen oli muun muassa, että käydään vähemmän lounasruokaloissa. Eli voiko tästä päätellä, että meillä elää se viikoittainen hernekeittopäivä edelleen aika vahvana? No kyllä semmoinen käsitys on meillä tässä, ainakin tässä meidän työpaketissa muodostunut, että se hernekeitto on vielä se mikä niin kuin nousee monilla ensimmäisenä mieleen, kun puhutaan palkokasviaterioista. Josta jatkan sitten, että kun mietitään sitä käytön lisäämistä ja myös sitten sitä tuotannon kytkemistä siihen kulutukseen, että onko meillä teollisuus vähän passiivinen tuotekehityksessä ja markkinoidaan
vääränlaisia mielikuvia. Hernekeitolla on tietysti vahva mielikuva kaikkien suomalaisten mielessä kotoa ja koulusta asti, mutta et se kulminoituu niin perusruokaan eikä nähdä sitä tavallaan lainausmerkeissä arvokkaampana ruokana. No mä en tiedä, että onko välttämättä näin, mutta ehkä se, että kuluttajapuolella alkaa olla ehkä niin kuin yhä enemmän semmoisia erilaisia mieltymyksiä. Eli monet haluaa aika vielä semmoista niin kuin vähemmän jalostettuja tuotteita. Sitten on kasvava ryhmä sellaisia, jotka haluaa niin kuin esimerkiksi näissä kasviproteiinituotteissakin suosia sitä lihan kaltaisuutta ja sitten siltä väliltä, että jotkut ehkä kokeilee uusia tuotteita, mutta sitten käyttää enemmän jotakin semmoisia tutumpia perinteisiä tuotteita, että se niin kuin varmaan se on sillä lailla haastava jalostuspuolellakin, kun tuottajia tai kuluttajia on niin monenlaisia, mieltymykset on niin monenlaisia. Täällä on yleisökysymys sitten, eli miksi herneenviljely erityisesti rehuksi kasvaa, mutta viljely elintarvikkeeksi on huomattavasti suppeampaa? No mä luulen, että tähän ehkä osaisi esimerkiksi Timo vastata paremmin. Ota Timo puheenvuoro. Niin, en tiedä, osaanko vastata paremmin kuin sinä, mutta varmaan, että se käyttö niin kuin ruoaksi kasvaisi, niin sitten se varmaan tarvisi just niitä uusia tuotteita ja aika merkittäviä niin kuin markkinoita uusille tuotteille, että se sellaisenaan niin kuin se menisi suoraan ruokakäyttöön, kun taas sitten rehunahan sillä voidaan kuitenkin, tai on voitu korvata kuitenkin muita niin kuin rehuraaka-aineita ehkä suhteellisen helposti kuitenkin, niin sieltä tavallaan tulee sitä volyymia sitten myös helpommin. Ehkä se on se. Voisi olla ainakin yksi selitys asialle. Sitten seuraava kysymys yleisöltä. Eli pitäisikö palkoviljelyn käyttöä sellaisenaan tyyliin hernekeitto promota kuluttajille, kun jalostetummat tuotteet ovat hintavampia? 2 hernekeittopäivää viikossa. Näin. No en mä tiedä, että kuka sen päättää, että pitäisikö vai ei. Just ennen tätä tilaisuutta luin semmoisen pari viikkoa vanhan lehtijutun, jossa sanottiin kyllä, että kun lihan hinta nousee, niin kannustetaan palkokasvien käyttöön. Mutta eikö meidän toisaalta pitäisi sitten, jos me mietitään sitä ehkä myös sieltä teollisuuden ja tilityskykyä sitten myös sinne maatalousyrittäjille, että se koko ruokaketju eläisi, niin taas pyrkiä hakemaan niitä uusia tuotteita, innovaatioita ja kasvattamaan sitä jalostusarvoa, lisäämään tuotteita, josta jää siihen koko ketjulle myös enemmän. Joo, ja kyllähän meillä tässä Leg for Life-hankkeessakin on sitten työpaketti, jossa näitä nimenomaan erilaisia prosessointitapoja kehitellään ja uusia tuotteita, että kyllä niin kuin täytyy monia asioita ottaa huomioon läpi ketjun. Edelleen keskustelussa aika usein ajatellaan se, että valkokasvit tai niistä saatava proteiini, se on ikään kuin se on lihan korvike, ja mietitään sitä siitä näkökulmasta, koska että tähän palataan myös Leg for Life-hankkeessa. Tässä jatkuu nämä yleisöluennot tämän syksyn mittaan, ja seuraavassa sessiossa taisi yhtenä teemana olla muistaakseni purutuntuma, joka liittyy varmaan nimenomaan siihen, että jotta siitä, minkälainen se on suhteessa lihaan. Mutta onko tämä vähän tämmöinen rajoittunut näkökulma, että se ikään kuin ei ole oma tuote, vaan se on korvike jostakin? Niin, vaikea nyt heti sillä lailla ottaa tuohon kantaa, että onko se sitten korvike vai täydentäjä vai millä termillä siitä haluaa puhua, että ehkä jollekin on korvike ja jollekin tavallaan täydentää sitä ruokavaliota.
ja on tavallaan siinä lihan rinnalla, mutta ehkä sillä, että niin kuin laajemmin, jos puhutaan, että kaikille toimii korvikkeena, niin se on ehkä vähän liian tiukka veto ainakin tässä vaiheessa. Niin varmasti minulle ainakin hernekeittoon kuuluu se lihakin, ja silloin se on niin kuin sinappi maistuu siinä paremmalta silloin, kun siinä on molempia. Hyvä, lavennetaan vähän keskustelua tässä kohtaa. Sä nostit tuossa esiin, Kirsi, tuon ruoan hinnan nousun vaikutuksen, ja se johtuu nyt tietysti monesta eri tekijästä, siitä, että meillä markkinat ei kunnolla toimi ja kustannukset nousseet koko ketjussa. Jos peilataan sitä nyt nimenomaan tänne palkokasvipuolelle, niin mikä se vaikutus voisi olla yhtäältä siellä tuotannossa ja toisaalta sitten siellä kulutuspäässä? Aloitetaan tuosta tuotannosta. Niin miten sä, Timo, näet tämän? Niin, jäin itse asiassa tuossa miettimään, että mikä niin kuin on tämmöisten vaikka palokasvialosteiden, jos nyt puhutaan tuommoisen korvaavaa tai muuta, niin kuin palokasvialosteiden ja toisaalta niin kuin lihan niin kuin hintasuhde, jos ajatellaan, että niillä korvattaisiin toisiaan, että mitkä ne tuotteet on, onko ne todellakin paljon edullisempia, ne pitkäjalostetut niin kuin vaikka palokasvi tai yleensä kasvituotteet, kuin eläintuotteet. Liha on ollut kuitenkin tähän asti suhteessa, jos toki senkin hinta on niin kuin noussut, ja varmasti niin kuin myös kasvituotteiden hinnat nousee niin kuin tuolla kaupassa. En ole niin kuin itse katsonut niitä, mutta yksihän niin kuin ilmiö menee ehkä vähän kauas jo, mutta oli tämä, että tosiaan Amerikassa oli tosi kova niin kuin hype näistä lihan korvikeyrityksistä, ja nehän oli sitten tosi arvokkaita myöskin, ja tavallaan niin kuin keskustelusta siitä, että onko tämä vähän niin kuin Perttu nosti, että onko se niin oikein, tai puheenjohtaja nosti esiin, että onko onko se oikeasti niin kuin hyvä linja, että on valittu tavallaan se, että on pidetty sitä niin kuin korvaavana tuotteena, eikä niin kuin tavallaan omana niin kuin erikoistuotteena tavallaan, tai että onko se mielikuva ollut sitten semmoinen. No, mutta se ehkä meni kauas vähän aiheesta, mutta ei, tavallaan sama tavallaan niin kuin ajatus ja tavallaan siihen liittyen, mitä tuossa aikaisemmin nousi esiin. Mutta muuten sitten, miten varmaankin se, että jos hintasuhteet muuttuu, niin se vaikuttaa sitten kulutukseen ja tehdään valintoja sitten, millä voidaan korvata toisiaan. Mutta varmaan peruskysymys on sitten tosiaan siinä kanssa, että mitkä ne hintasuhteet oikeasti sitten niin kuin on jatkossa. Voitko jatkaa tästä kuluttajan näkökulmasta ja vaikkapa peilata sitä vähän yhtäältä nyt sitten siihen korona-aikana lounasruokailu ja työpaikkaruokailu julkisissa varmasti vähentyi, syötiin kotona enemmän, mutta mikä sillä nyt kun palataan koronasta normaali, ja sitten kun siihen kytketään tämä inflaatio, niin mitä mahdollisia vaikutuksia sillä on sitten tähän, mistä lähteistä tullutta proteiinia kulutetaan? Niin, ja tuossahan nousi tosiaan meilläkin esille, että osa oli vähentänyt sitä käyttöä, koska oli käyttänyt nimenomaan niitä jalostetumpia tuotteita, ja osa taas oli lisännyt käyttöä, eli oli sitten taas sitä lihan käyttöä vähentänyt, mutta sitten palkokasvien käyttöä lisännyt, mutta sitten muuten kyllä en ehkä niin kuin osaa sillä laajemmin kommentoida, että meillä on kuluttaja aika hyvin opetettu myös sitten ruokateollisuus valmisruokien käyttöön, niin onko tässä sitten jotakin semmoista, mikä vaikuttaa siihen edelleen siihen tuotekehitykseen, tai että meillä ei osata käyttää niitä tuoreeltaan niitä raaka-aineita tai ei haluta käyttää, tai vaikuttaa esimerkiksi siihen, että miten julkisia hankintoja voitaisiin ohjata?
No varmaan se helppous on tietenkin yksi asia, mikä moniin vetoaa, että on niin kuin helposti käytettäviä tuotteita, ja sitten esimerkiksi jos herneistä puhutaan ja alkaa niin kuin itse vaikka hernekeittoa valmistaa, niin onhan se sitten vähän työlämpi prosessi kuin se purkki ja sitten vaan lämmittää se. Sitten meillä oli yleisökysymys. Eli meiltä puuttuu kotimainen tai kotimaiset palkokasvien siementen fraktioiden tuottaja. Ne innovatiiviset tuotteet yleensä tehdään erilaisista fraktioista, ei kokonaista herneistä tai pavuista. Näin naapurissa, ja siellä on linkki sitten. Eivät ole korvike, vaan täydentäjä. Olen samaa mieltä, mutta yritin vähän provosoida. Voidaan tehdä myös tuotteita, joissa korvataan liha osittain palkokasveilla, ei kokonaan. Näin varmasti. Tähän fraktioiden hyödyntämiseen. Silloin mennään varmaan siihen jalostukseen. Tässä kun oli tuossa se Kirsin kysely, niin tuottajat halusivat tuottaa pelkkää raaka-aineet. Ja silloin se on varmaan kysymys siitä, että mitä pitää varmasti paikkansa, niin mitä meidän elintarviketeollisuuden pitäisi mahdollisesti tehdä paremmin sitten, ja miten hyödyntää sitä. Tässä niin kuin Anni esitti, niin paljon härkäpapu olisi hyvä rehu. Voisiko meillä olla samalla tavalla kuin meillä on rypsipossua, niin härkäpapumaitoa tai jotakin muuta, josta tulee sitten imakoa, ja sitten edelleen se on tietysti niin kuin, se on brändäystä, mutta nimenomaan sitten tuolla tuotekehityspuolella, että pitäisikö meidän panostaa siihen jotakin. Mä annan tässä Annille ensimmäisen puheenvuoron. Isänä. Härkäpapumaito. Miksipä ei, mutta toisaalta se myöskin vaatisi sitten, että on tavallaan täysin niin kuin linjat sitten niin kuin, erikoistuttu. Mutta tietysti jos ajatellaan, että olisi niin kuin tilalta suora myyntiä, niin semmoisissa tapauksissa mä luulen, että se voisi olla niin kuin mahdollisempaa. Toisaalta meillä on jäljitettävyys maailman huippuluokkaa. Kyllä pystytään tekemään se lihan tuotannossa ja pakkaukseen asti, niin kuin tilatasolle asti. Et siellä puolella se varmaan on helppoa, jos ajattelee, että maitopurkki olisi sitten niin kuin. Mutta pystytään me maidossakin. Onhan meillä näitä yhden tilan maitoja ja muita, kyllä. Niin miksipä ei. Mutta sitten tuohon, ja oikeastaan vähän lavennan tuosta fraktiokysymyksestä, että kun tässä on nyt eri näkökulmista. Siellä on etuja ja hyviä puolia sieltä tuottajan näkökulmasta. Viljelyvarmuus varmaan se yksi haaste. Kotieläintuotannossa ei erittäin hyviä mahdollisuuksia. Ehkä se yksimahaiset on haasteellisempi sitten niiden haitta-aineiden osalta. Sielläkin on nyt tullut uusia lajikkeita härkäpavusta, joista on sitten jalostettu niin kuin näitä haitta-aineita pois. Niin, nimenomaan. Et se tuo myöskin niin kuin lisää mahdollisuuksia käyttää yksimahaspuolella. Ja kuluttajatkin niitä haluaa varmasti. Edelleen tuohon, mikä on kasvijalostuksen rooli tässä yhtäältä, niin kuin se teollisuuden innovaatiot, mutta sitten myös se kasvinjalostuksen rooli. Ennen kuin mennään tähän, niin otetaan toi yleisökysymys sitten. Onko tietoa siitä, kuinka paljon palkoviljelyjen sadoissa on vaihtelua Länsi- ja Itä-Suomen välillä? Härkäpapu tuntuu olevan herkkä kuivuudelle. Erityisesti uudet lajikkeet tuntuvat olevan herkkiä siinä suhteessa. Viljelykokemukset viime vuosina ainakin Lounais-Suomessa ovat aika huonoja. Sato on jäänyt minimaaliseksi. Onko teille jollakin tästä Timolla? No en tutkinut tilastoja silleen, otin vaan niin kuin, mietin kyllä sitä, että pitäisi katsoa, että minkälaisia eroja siellä on alueiden kesken. Mutta varmasti joo, siellä maalajit ja viljelykokemukset vaikuttavat ja on varmasti herkkyyttä sille, että missä olosuhteessa menestyy ja missä ei. Ja tietysti yleensä nämä kasvit on niin kuin herkkiä herne sille, että on liian märkää tai liian kuivaa. Ja toisaalta sitten tosiaan härkäpapu sitten, jos on liian kuivaa, niin erityisesti sille, että siinä on varmaan vielä siltä osin niin kuin tekemistä, jos halutaan niin kuin laajemmalla viljellä. Ja varmasti yksi tekijä on siellä se
mikä sitä härkäpavun määrää on myös viljelyalaa pienentänyt, on sitten se, että se ei ole menestynyt, tai menestyy joskus tosi hyvin, ja sitten tosiaan monesti tosi huonosti, että on ollut varmaan useampikin vuosi, kun ei ole hirveän hyviä satoja saatu. Joo, tämä on varmasti. Mutta siitä jalostamista ja fraktioista, niin varmaan, no se on aina tässä vähän ongelmavyyhtejä, että toisaalta pitäisi olla riittävästi niin kuin tuotetta, mitä jalostaa, ja jos on pieni markkina, niin miten sen niin kuin saa lähtemään käyntiin. Ainakin isot jalostajat varmaan tarvii sinne niin kuin melko ison volyymin ennen kuin se lähtee niin kuin isosti muuttamaan sitten systeemiä, mutta varmasti kaikkea niin kuin tarvitaan sitä ketjua niin kuin eri osia, niin tiedetään, että ruokajärjestelmien muuttaminen ei ole helppoa, niin varmaan täällä on niin yksi niin kuin tämmöinen, vaikka tämä on vähän vaan säätämistä, mutta niin kuin ainakin alussa, mutta niin se on varmaan joka tasolla niin kuin omat haasteet siihen. Anni sanoi tuossa, että tämä teidän tutkimus on aika lailla uniikkia. Päteekö tämä nyt sitten vähän johonkin muuhunkin, kun me puhutaan palkasveista, tuotekehityksestä ruokapuolella tai muusta, että ollaanko me edellä, kun me mietitään, vai ollaanko me liika pieniä, että me ei esimerkiksi päästä vientimarkkinoille, ei saada vakiinnutettua tuotantoa riittävän korkealle tasolle, minkä verran muualla Euroopassa vaikka tutkitaan, innovoidaan näitä tuotteita, koska kuitenkin meillä on kasviproteiinien kulutus kasvanut globaalisti, ja sekin on valtaosin tietysti soijaperusteista. Niin onko tässä, että meidän markkinat ovat yksinkertaisesti liika pienet sille, että kehitettäisiin? Niin, ainakin yksi esimerkki löytyy Kanadan puolelta, että siellä jossain suurten järvien, mikä täällä on kaakkoiskuolispuolella, niin on tosi isoa liiketoimintaa tämä härkävaputuotanto ja mun käsittääkseni myös jonkun jalostuskin. Mutta sitä on niinku rakennettu, sitä brändiä ja sitä ketjua niinku jostain 70-luvulta lähtien. Ja nythän se on globaalistikin niinku merkittävä. Ja semmoista niin kuin Euroopassa sain, no Liettua, niin Liettua varmaan kyllä maa, jossa on niin kuin kohtaisen laaja viljelyä, mutta ei niin kuin mitään, toki Kanada on tietenkin iso maa ja sillä lailla, mutta et se, sielläkin se on kuitenkin, että sitä on tehty niin kuin 50 vuotta. Onko joku muu kommentoida tähän kansainväliseen näkökulmaan vaikka tästä, miten sitten esimerkiksi ruokapuolen innovaatioita tutkitaan härkäpavun herneen osalta, vai mietitäänkö sitä, vai onko se, ja mikä arvo voisi olla Suomessa tuotetulla arktisella raaka-aineella? Voisiko sillä olla vientimarkkinoita myös niin kuin raaka-aineena? No en ehkä suoraan osaa niin kuin esimerkiksi härkäpapujen osalta sanoa, mutta ylipäätään ruokatrendien kehitys, niin sehän vie aikansa ennen kuin se pääsee niin kuin sitten sieltä marginaaleista sitten suurelle yleisölle, jos on päästäkseen. Ja kyllähän niin kuin suomalaisissa elintarvikkeissa se arktisuus on semmoinen iso markkinointitekijä, että mikseipä se nyt sitten toimisi näissä palkokasveissakin. Eli yöttömän yön härkäpapua tai jotakin vastaavaa. Meillä on kasvinsuojeluaineita yleensä käytetty vähemmän kuin eteläisemmässä Euroopassa, että siinä voi olla jotain tällaista vientivalttia. Tuossa oli muistaakseni Timon esityksessä se, että jos on 100 000 hehtaaria tai 200 000 hehtaaria, niin onko se liika pieni potentiaali rakentaa niin kuin isoa bisnestä siitä? No kyllä se silloin on jo merkittävä ala tietysti, jos 100 000 hehtaaria menisi sen soijan korvaamiseen, niin sitten tietysti oikein rehusyö jo aika paljon siitä, mutta
No joo, en ole sillä lailla asiantuntija, mutta tietysti varmaan se olisi se, että mikä sen niin kuin jatkuvuus kanssa on, että olisiko sitä niin kuin, sitten isossa mitassa myös saatavilla, vai olisiko se niin kuin hetken ilmiö, että sitten tuotetaan paljon ja sitten se niin kuin lopahtaa, ettei se olekaan niin hyvä juttu niin kuin tuottajan päässäkin, mutta toki se tarvii niin kuin, tuottajat tarvitaan markkinat sieltä alkutuotannon päästä ja toisaalta niin kuin tosiaan kysytään totta kai sille tuotteelle myös eteenpäin, että mutta Suomessa on se iso niin kuin ala ja määrä, mutta ei se tietysti saada isommassa puitteissa, eli on se Eurooppa tai maailma, niin tietysti silloin on iso määrä, mutta löytyykö niin semmoiset vaikka jalosteet, mikä niin kuin olisi sitten niin vetäviä ja kuitenkin sillä lailla niin kuin myös kassavirtaa synnyttäviä, että se kannattaisi, niin se on sitten kysymys varmaan. Otetaan seuraava yleisökysymys. Miten härkäpapusäilörehun säilöntä onnistuu, eikö se ole vaikea säilöttää? Nyt päästään ihan suomalaisen tutkimuksen ytimeen. No niin, kyllä meillä on onnistunut ihan hyvin, että ollaan esikuivattu ja sitten on tehty ihan pyöräpaaleihin ja käytetty happopohjaisia säilöntäaineita. Tietysti kaikki palkukasvit on vähän haastavampia säilyttäviä, koska niissä on sitä typpeä ja puskuri. Kapasiteettia ja sitten vähän vähemmän sokeria. Ja ne vähän hitaammin kuivuu pellolla, mutta kyllä meillä on ihan onnistunut ihan näillä normaaleilla säilörehun korjuu ketjuilla. Sellainen niin kuin haaste siinä tulee, että jos on niitto murskain, niin se saattaa tiputtaa niitä papuja, sitä tärkkelystä, mikä on sitä energiaa siinä rehussa, niin voi tulla varisemistappioita niittomuskaimilla niitettäessä. Eli samat säilöntäaineet, laskitteko tätä hävikkiä, että poikkesko se härkäpapu säilörehulla? Niin kuin, anteeksi. Sitten sen tavallaan sisäruokintakauden aikana. Sisäruokintakauden aikana mä näkisin, että se on siinä pellolla. Niin. Pellolla on se, niin kuin se suuremman hävikin riski. Niin. Hävikiriski ei tutkittu sitä tämän kokeen yhteydessä, mutta siinä on tavallaan riskin paikka. Joo. Mutta ihan hyvin saa, kyllä on onnistuttu meillä. Jatkoksi tuohon, entä sitten kun korjataan siemeneksi, niin onko uinti haasteellisempaa? Tietysti jos, anteeksi, menee kovin myöhään se korjuu, niin sitten jos on vaihtelevat olosuhteet, niin sitten voi olla niinku haastavaa. Jos on märkä syksy ja märkä syksy, sateinen, niin menee tukkii helpommin puimurin kuin viljamärkänä, vaikka sekin voi tietysti tehdä se. Meillä on nyt ollut useamman vuoden viikissä viljelyssä härkäpapua ja sitten ollaan syötetty sitä lehmille sitten papuna ja lehmät on ihan tykännyt siitä, että tietysti siinä on näitä vuoden välillä on vaihteluja, nyt ajateltiin kokeilla hernettä sitten vaihteen vuoksi, mutta niitä on ollut meillä ihan tuolla viikinpelloilla viljelyksissä. Apilaakin on nyt. Joo. Entäs sitten tämmöinen, joskus hämärästi muistan, että se maittoi myös muille eläimille siellä pellolla herkemmin kuin Meillä oli valkolupiinia, niin nuo valkoposkihan hetkä kävi syömässä meidän taimet silloin. Silloin, että siinä, kun ne taimettu, niin siinä vaiheessa. Joo. Sitten oli lupiinilla oli omat laiduntajansa sitten. Mutta kyllä me siitäkin saatiin sitten, itse asiassa me tehtiin kokonainen laakasiilo. Joo. Niin saatiin tosi hyvää rehu, vaikka aluksi näytti, että se hävisi parempiin nokkiin niin sanotusti, mutta kyllä sekin onnistui. Joo. Ja silloin myös käytettiin happopohjaista säilöntäainetta, että kyllä happoa kannattaa käyttää sitten näillä palkokasvisäilörehuilla. Sitten semmoinen, jos mietitään nyt sitä, että meillä on sitä potentiaalia edelleen kasvattaa sitä, jos se on tällä hetkellä 450,000 hehtaaria hernehärkäpapu. Ja potentiaali voisi olla siellä, että voisimme tuplata, josta olisi hyötyä ja sille löytyisi se käyttö varmasti täältä. Niin,
niin me ollaan jo puhuttu siitä, että mikä sitä estää, mutta miten sitä voitaisiin edistää? Mitä pitäisi tehdä? Mitä pitäisi tehdä tuottajien? Mitä pitäisi tehdä teollisuuden? Olisiko kuluttajilla joku rooli? Heitän tässä nyt yksi, joka aina vakio toimenpiteenä ehdotetaan vaikkapa tuottajaorganisaatioiden perustaminen, niin näettekö, että vaikkapa semmoisista voisi olla jotakin hyötyä? Kuka haluaa aloittaa? Aloitetaanko ketjusta, aloitetaanko ylhäältä vai alhaalta? Niin, siinä on vaikea. Varmaan sinänsä voisi ajatella ainakin, taisi olla tässä aikaisemminkin esillä, että ihan, jos ajatellaan nyt sieltä alkupäästä, niin sillä, että sitä rehua liikkuu siellä niin kuin tilojen välillä, vaikka se voi olla ihan yksi keino, mikä voisi sitten edistää osaltaan, toki liittyy mihin tahansa sitten, ei pelkästään näihin palkoviljoihin, vaan toki muihinkin tuotteisiin, jos ajatellaan sitä rehustuspäätä, missä kenties voitaisiin sitten vähän säästää sen yhteistyön kautta ainakin, mutta niin muuten edistää sitten, no nyt tietysti nämä olosuhteet on varmaan yksi konsultti tällä hetkellä, eli panosten saatavuus, hinta, toisaalta tuotteen hinta ohjaa siihen, että tuotantoa on lisätty. Nyt kyllähän se tässä varmaankin niin kuin näkyy osaltaan, mikä on sitten sitä kasvattanut. No ainakin tuontopäässä varmasti nämä tekijät on. Mennään siihen kuluttajapäähän, kun sitä kysyntää kuitenkin on ja suomalaiset tuotteet voisivat olla se vaihtoehto ulkomaiselle kasviproteiinituotannolle, niin onko se kysymys nyt siitä tuotekehityksestä, että pitää löytää sopivia tuotteita, vai onko se myös markkinoinnista, viestinnästä kysymys? No varmaan vähän molempia, ja sitten mikä tulee vielä itsellä mieleen, niin kuin esimerkiksi lähi- ja luomuruokapuolellakin todettu se, että niin kuin julkishankintojen kautta tavallaan julkinen puoli kuitenkin jollakin lailla on semmoinen suunnannäyttäjä, että mihin suuntaan halutaan sitten viiä sitä kulutusta, niin ehkä myös sillä puolella ne palkokasvit voisi olla niin kuin vielä enemmän semmoista niin kuin tavoitteellista se niiden käyttö, ja tavallaan sitä kautta se sitten tulevaisuuden kuluttajiin ehkä iskostuu enemmän ja varmaan myös jonkunlainen tämmöinen mitä niin kuin opetuksessa ylipäätään niin kuin, no, taaskin siinä lähi- ja luomuruuassa puhutaan monesti, että täytyy niin kuin jotenkin jo niin kuin siihen opetukseen jo peruskouluihin sitä saada mukaan, niin miksei sitten tavallaan myös näissä palkokasveissa, että se varmaan on tosi niin kuin laaja, että mistä se niin kuin lähetetään, että ei suoraan vaan pystytä sitten ehkä niinkään vaikuttamaan, että joku nyt kaupassa tekisi sen ostopäätöksen heti suorilta, että se on semmoista pitempiaikaista työtä siinä taustalla. Sitten tähän väliin tuossa, kun Timokin aloitti tuosta reuntuotannosta ja siihen, mihin Anni kävi läpi sitä maitotilan tai märehtiätilan kasvivalikoimaa ja se mahdollisuus sitten siihen, kun se on se niin nurmella vahva traditio, että hakea yhteistyömalleja kotieläintiloiden, niiden maitonautatiloiden ja taas toisaalta kasvillitiloiden välille, koska se taas näistä kasvivuorotusviljelykiertosyistä ei se maitonaudanlihatila tarvitse niitä palkokasveja, mutta taas kasvillitilalle ne voisivat olla niin kuin niin miten semmoisia malleja voisi edistää tai mitä niitä voisi olla? Voi hyvänen aika.
sitten kyllä mä luulen, että kun meillähän on hirveästi myöskin rypsiin niin kuin perustunut meillä tämä maidon tuotanto ja näin, niin kyllä mä näkisin, että kun se rypsin hinta on niin suuresti lisääntynyt, tuplaantunut pahimmillaan, niin se tavallaan ohjaa etsimään niitä vaihtoehtoisia tapoja. Ja myöskin just nämä typpilannoitteet, että se on pelkästään tavallaan kuin palkokasvit, mutta myöskin niin kuin kotieläintilat on myöskin niin kuin lannoitteiden lähde, se tämä eläinten lanta, että siellä kyllä on niin kuin tosi paljon yhteistyötä, mitä voidaan niin kuin tehdä kasvinviljely ja sitten eläintilojen välillä, että ne ravinteet kiertäisi mahdollisimman järkevästi. Ja myöskin palkoviljoja ja palkokasveja, että mehän ei voida niitä vuodesta toiseen samalla pelloilla viljellä, että siellä pitää olla sitten niin kuin välikasveja, joo, niin siinä, että me voitaisiin niin kuin ajatella sitä ei pelkästään tilatasolla, vaan kuin isommalla skaalalla tehdä sitä niin kuin järkevästi, jotta niin kun se palkokasvit menestyy, niin siellä pitää olla niitä toisia kasveja sitten välillä viljelykierrossa. Ihan varmaan just noin, että jos ne viljelytään isompia osuudet on isompia, niin se tarkoittaa sitten, että se täytyisi mennä just niin, että voisi niin kuin ylittää tavallaan tilarajat, ne kierrot ikään kuin. Muuten se varmaankaan ei ole mahdollista. Mä uskon kyllä, että siellä potentiaali niin kuin tässä suhteessa on. Sitten otetaan illan viimeinen yleisökysymys. Eikö kasviproteiinituotteiden hinta pitäisi olla selvästi pienempi kuin eläinperäisten tuotteiden? Niin, pitäisikö? Kyllä se varmaan tarkoittaa sieltä tuotantokustannusten näkökulmasta, mutta Niin, jos ajattelee, että hernehärkä maksaa 35 senttiä kilo. Sialiha maksaa 2 euroa tuottajahinta, pari euroa vähän päälle kilo. Toisin kilohinnassa kilo. On varmasti ja näin, ja tietysti ihan markkinatalouden mukaan, että kun se kuljetetaan sen eläimen läpi, niin kyllä se hyötysuhde varmaan niin kuin tässä suhteessa, jos lasketaan puhtaasti siinä, proteiinina muuttuu, mutta se on tietysti kysyntä ja tarjonta määrää sen markkinoilla. Tähän loppuu vielä. Tässä on teillä on tärkeä hanke Lock for Life ja sanottu se on entistä ajankohtaisempi ja tärkeä, niin mitkä näette itse kukin tärkeimpinä asioita, joista tarvittaisiin palkokasveihin liittyen papu ja pallon parhaaksi teemalla eniten lisää paukkuja meillä? Tiedän, se oli, kun me MTK:ssa mietimme tätä asiaa ja pohdimme, niin kyllä me pohdimme vaikkapa sitä, että tarvitaan joku tutkimusneuvontaohjelma vähän samaan tapaan kuin on öljykasveilla ollut, jotta se, sanottu, on kuitenkin suhtkoht hyvin tunnetaan ja tiedetään ne hyödyt, mutta missä on ne tärkeimmät panostukset, mitä tarvitaan sillä tutkimuspuolella? En tiedä, osaako sinänsä siihen vastaan ja yksityiskohdasta, mutta sillä lailla, jos ajatellaan, että kuitenkin niin kuin toimintaan pitäisi, tai koko ketjussa pitäisi niin kuin tapahtua muutoksia ja tavallaan innovaatio ja muita, niin siinä mielessä on tietysti tämmöinen hanke, joka niin kuin iso hanke, joka pyrkii tavoittamaan niin kuin nämä eri tasot, eri osat tästä ketjusta, niin varmaan on sillä lailla tärkeää. Sitten tietysti okei, että miten se, mitä saadaan se info, tieto, kenties materiaali, mitä voitaisiin hyödyntää, sitten on se koulutusneuvontaa tai mitä tahansa, niin vielä hyödynnettyä, niin siinä on varmaan sillain niin kuin ihan hyvä pohja tai tuottaa hyvää niin kuin materiaalia ja näkemystä siitä, mitä se voisi sit olla ja missä ne pullonkaulat samalla. Mutta varmaan sitten taas myös ainahan tutkimuksessa varmaan löytää se, että pitäisi tiettyjä osia, mutta en voisi sanoa suoraan, että mitkä, niin kuin ne, mihin erityisesti pitäisi laittaa ne panokset, mutta sillä lailla niin kuin näin, että se on niin kuin hyvä niin kuin lähtökohta, että on niin kuin tämmöinen koko tavallaan systeemiä läpi katsova eri tasolta, että mitä tässä voitaisiin tehdä. Se on varmaan viljelyvarmuus.
Mä näkisin, että se viljelyvarmuus on yksi semmoinen. Ja sitten tavallaan, että myöskin niillä niin kuin maitotilallisilla, että ne ymmärtää, että rypsillä on vaihtoehtoja. Ja myöskin se, että tarviiko sitä valkuaista välttämättä antaa niin paljon, että jos on tosi kallista, niin myöskin se, että me voidaan myöskin ehkä tulla vähän ottaa sitä pari litraa vähemmän, mutta sitten, että järkeistää sitä tuotantoa, sit, jos se valkuaisrehu on kallista. Ja palkokasveissa on sitä valkuaista, sitten nurmea enemmän. Ja pitää mielessä se taloudellinen optimi ja hakea se ratkaisu sitten siitä, mikä kun tilanteet markkinoilla vaihtaa. Entäpä tältä kuluttajalta päästä? No, mäkään en mitään yhtä asiaa ehkä osaa nostaa esille, vaan nimenomaan se kokonaisvaltainen tarkastelu ja nimenomaan pellolta pöytään. Hyvä. Kiitoksia. Erinomaisen hyvä keskustelu. Hienot alustukset. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille. Kiitoksia myös yleisölle hyvistä kysymyksistä ja aktiivisesta seurannasta. Niin kuin sanottu, tutkimusta varmasti tarvitaan. Mä luulen, että me kaikki arvostamme sitä, ja sitä tarvitaan eri näkökulmista, mutta palkokasvit on kuitenkin yksi iso palikka siinä repertuarissa, millä pystytään sitä täydennysvalkuaisen omavaraisuutta kohottamaan, rakentamaan sitä huoltovarmuutta, ruokaturvaa vähän laveamminkin. Ja se on kumminkin asioista selvästi, niin kun siihen suhtaudutaan hyvin positiivisesti, ja siinä on monta hyötyä, kunhan saadaan niitä tiettyjä pullonkauloja ratkottua. Kiitoksia oikein paljon, ja tähän loppuun muistutus sitten siitä, että tämä oli tämän syyskauden ensimmäinen yleisöluontosarja tästä Papu ja pallon parhaaksi luentosarjasta. Niitä on vielä kaksi tässä tälle syksylle. Ja seuraava on sitten 30. tähän samaan aikaan. Tervetuloa langoille myös silloin. Tämä yleisöluento on päättynyt. Kiitoksia.